Moi kaikki kuuntelijat ja katselijat. Tervetuloa FutuCastiin. Mun nimi on Isa Krautio ja mä oon teidän juontaja tänään. Muistakaa tilata kanava, YouTube-kanava. Katon kameran, niin puhun teille YouTube-katselijat. Ja muistakaa kommentoida, jos te jaksoa herättää teissä ajatuksia. Enimmäkseen myös täällä YouTubessa, mutta siis itse Spotifyssa on nyt uusi semmoinen niin kuin Q&A-ominaisuus, johon voi laittaa kaikkia kommentteja. Sinne on tullut muutamia kommentteja per jakso, niitä on aina kiva lukea. Ja muistakaa myös arvostella meidät eri alustoilla, se auttaa meidän näkyvyyttä. Siinä on ne meidän perus housekeeping-hommat. Mennään suoraan jaksoon, mitä me tässä muuta aikaa haaskataan. Tervetuloa Jarkko Tontti. Kiitos Isak ja kiitos FutuCast. Mahtavaa olla täällä. Kiitos päästä tänne. Loistavaa. Sä oot kirjoittanut kirjan ja ollut, mä en tiedä milloin tämä jakso tulee ulos, mutta tässä viime aikoina, ainakin tämän äänityksen tapahtuessa, niin oot niin kuin varmaan yksi Suomen tunnetuimmista henkilöistä tällä hetkellä. No, en mä nyt ihan noin sanoisi, vaikka kuulostaa ihanalta. Mutta tietysti niin kuin, tuo on mun suurin piirtein 15 kirjan ja nyt ihan varmaan muista tarkkaan, mutta on tässä oltu ennenkin. Mutta tämä kirja on herättänyt niin yhteiskunnallista keskustelua enemmän kuin mä aavistinkaan. Joo. Et mä oon ehkä ollut yksi harvoista tästä kulmasta ajankohtaisia asioita ja vähän ei-ajankohtaisiakin asioita lähestyneistä ihmisistä, että jonkun raun jotain kysyntää oli, mikä oli kupli piilossa. Kyllä. Olet kertonut esseekokoelman tarkoituksista ja keinoista, jossa sä nimenomaan paneudut, no siis tämän päivän poliittiseen ilmapiiriin, identiteettipolitiikkaan, kulttuurisotaan, tämmöisiin aiheisiin. Ja sä edustat siinä, sä sanallistat näkökulmia, jotka on joille löytyy niinku ikään kuin latenttia kysyntää. Niitä ei edusteta yhtä paljon kuin sitä näkemystä tuolla maailmassa tai Suomessa on. Näin mä sanoisin ainakin itse. Ja siksi varmaan... Niin, se on ehkä vähän sama kuin tämä FutuCast, että se täyttää jonkun semmoisen kolosen, mitä esimerkiksi se niin kuin suurin osa tästä vakiintuneesta mediakentasta ei ehkä täytä. Joo, se voi et hyvin joku, olla. Jotain näkökulmia tulee ja mä oon itse huomannut kans, että se mitä mieltä minä olen asioista, niin se ei näy ehkä julkisessa keskustelussa niin paljon kuin kun on asunut ulkomailla monessa maassa, niin usein mediakenttä on monipuolisempi. Joo. Niin, siitä sä oot paljon puhunut esimerkiksi Suomessa, mikä siis, ja meillä siis FutuCastissa ihan avoimesti ei ole mitään eksplisiittistä viharakkaussuhdetta, tämmöistä mustavalkoista viharakkaussuhdetta, mitään niin kuin perinteistä mediaa kohtaan tai suomalaista mediaa kohtaan sinänsä, vaan siis me ollaan tässä vieressä ikään kuin tarjoamassa jonkunnäköistä ehkä vastalausetta niin kuin formaatin mukaan, että hei, täällä me voidaan keskustella hitaasti, syventyä näihin aiheisiin, ja meillä ei ole sillänsä mitään aikarajoitetta, mutta sitten taas niin kuin journalismin taso Suomessa on vaihteleva, sekä hyvässä että huonossa, niin kuin melkein kaikkialla. Mutta mun mielestä sä oot ihan oikeassa siinä sun havainnoissa, että Suomen mediakenttä ei ole yhtä laaja. Siis perinteisen median kenttä ei ole yhtä laaja kuin monessa muussa maassa, missä on vaan enemmän lukijoita. Niin, toki se on ihan markkinan pienuudestakin kyse. Mutta myös sitten isoissa maissa on, jos nyt politiikasta puhutaan, niin hyvin eri niin kuin poliittisia näkemyksiä edustavilla tahoilla on usein jos ei nyt suoraan mitään puolueen medioita, niin joka suuntaan kallellaan oleva iso media, jota kaikki seuraa. Ja Suomessa ei sellaista oikein ole. Joo. Ja Yleisradiossa on mun mielestä selkeätä semmoista tietynlaista vinoumaa. Tätä on tutkittukin journalismin opiskelijoista aika iso osa äänestää vihreitä tai vasemmistoliittoa. No aikuisista journalisteista sitten ehkä. Se on tasaisempaa. Mutta mä puhun tuossa kirjassakin ihan ja myös entisenä vihreänä. Joo. että meillä on semmoinen tietty punavihreä kallistuma mediassa ja – ja podcast-maailma niin kuin täydentää siitä kulmasta Suomen mediakenttää tosi hyvin. Ja mä en ole nyt niin kuin minkään aatteen puolesta tai vastaan yksiselitteisesti, olen sitoutumaton. Mutta mä kaipaan monipuolisempaa niin kuin tulokulmaa kaikkiin asioihin. Mä asuin vuoden Britanniassa, siellä on niin kuin ehkä maailman parhaita lehdistöjä. Niin on Saksassakin, on niin monta massiivisen isoa lehteä ja kanavaa, että kyllä kaikista kulmista kaikki käsitellään. Ja Suomessa valitettavasti sitä ei vaan ole. Aika moni avaa se Hesarin aamuisin tai ja sitten Ylen. Ja sitten on maakuntamediat. Se on yksi niin kuin mikä ehkä täällä pääkaupunkiseudulla niin paljon näy, mutta se on sitten usein sit oman alueen asioiden käsittelyä. Kyllä. Ja se on jännää, miten Suomen median kallistuneisuutta tai niin kuin, no ideologisuutta, sitä käsitellään, siis koska mä kuulen tätä samaa eri suunnista. Eli siis mä kuulen samaa
keskustaoikeistolaisilta, oikeistolaisilta, konservatiiveilta, klassisimmilta liberaaleilta, että okei, täällä on pieni punavihreä kallistuma näissä artikkeleissa, näissä journalisteissa ja näissä kirjoitelmissa ja näin. Ja sitten kuulee vasemmalta laidalta kuulee sitä, että nämä palvelee uusliberalistista pääomaa. Just niin, joo. Eli siis, että Suomen media on niin kuin, jos haluaa niin kuin syntetisoida nämä kaikki näkemykset, niin Suomen media on entistä kapeampi kuin niin, haluaisi luulla. Mä siis väitän, että on joku salaliittoteoria, että siellä jotain niin kuin en mäkään, pimetetään, mutta kun ihminen nyt on vajavainen olento, jokaisella on jotakin mielipiteitä ja jokaisella on vahvistusharhoja ja tämmöistä. Ja kun ihmisiä on aika vähän isoissakin medioissa, niin kaikenlaisia näkökulmia jää katveeseen Suomessa. Ja se on tosi valitettavaa, mutta uskon lujasti tässä niin kuin netin mahdollisuuksiin täydentää. Kyllä, joo. Niin minäkin. On ollut ilo tehdä näitä nämä kaikki nämä vuodet ja me ollaan mun mielestä löydetty joku hyvä paikka tähän. Olette. Vielä. Kiitos. Mutta joo, hei, hypätään, sparraillaan vähän näitä ideoita, koska sulla on paljon, mä oon samaa mieltä monesta asiasta, monesta sun havainnon. Jos me ihan spesifi esimerkki halutaan ottaa tämän kärkeen, niin puhutaan identiteettipolitiikasta, koska se on yksi niin kuin keskeisimpiä aiheita sun kirjassa, josta sä puhut. Ja miten sä määrittelisit identiteettipolitiikan, jos mä heitän kysymyksen sulle näin? Kun mä kuulen siitä tosi monia määritelmiä, mä yritän itse käsitellä sitä. Hyvä, että kysyit, koska mä olin nimenomaan kattamassa hieman pöydän ja tuomassa ja niin kuin vähän alustamassa tätä keskustelua mun omalla tulokulmalla tähän. Sä kirjoitat paljon tässä kirjassa siis modernin identiteettipolitiikan mun mielestä ylilyönneistä ja tämmöisistä niin kuin epäterveistä ilmentymistä siitä, että miten poliittiset, miten erilaiset identiteetit, joko tämmöiset muuttuvat tai muuttumattomat identiteetit on muotoutunut ikään kuin ideologian korvaajiksi tai ikään kuin, että sun etnisiteetti tai sun uskonto voi olla yhtä kuin jonkun näköinen ideologia, joka pitäisi niin kuin poliittisesti niin kuin määritellä samalla tavalla kuin esimerkiksi liberalismi tai konservatismi. Ja se, että miten tämä on, ja myös sitten miten somekulttuuri yhdistettynä tähän identiteettipolitiikkaan on muodostanut keskustelukulttuuri, joka on hajottava eikä rakentava. Moni tämmöisiä pointteja, me paneudutaan varmasti näihin. Näistä mä oon täysin samaa mieltä, mutta se mun kysymys on se, että siinä missä identiteettipolitiikan ylilyöntien kritisointi on mun mielestä ihan pätevä asia, niin onko se sama asia kuin identiteettipolitiikan käsitteen heittäminen ulos, pois? Hyvä kysymys. Onhan identiteettipolitiikan puolustajat hän väittää, että kaikki politiikka on identiteettipolitiikkaa. No, se on vähän liioittelua, mutta niin on tietysti senkin sanominen, että identiteettipolitiikka pelkästään haittaa. Että jos ollaan rehellisiä, niin se, että me tässä nyt puhumme suomeksi, niin on, meidän on kiittäminen sitä suomalaiskansallista identiteettipolitiikkaa 1800-luvulta, jolloin tämmöinen niin kuin pienen lähinnä maanviljelijäväestön kieli nousi sieltä Ruotsin ja Venäjän varjosta. Se myönnettäköön. Mutta jo silloin aika pian alkoi sitten tulla sen rinnalle semmoista niin kuin nykyaikaista politiikkaa siellä 100 vuotta sitten Suomessa. Että alkoi olla vasemmistolaisia ajatuksia taloudesta, yhteiskunnasta ja liberaaleja ja konservatiivisia. Siinä maailmassa me edelleen osittain eletään. Mutta se kysymys on ehkä vähän siitä, että kuinka hallitsevaa se on. Että mä ymmärrän ihan hyvin, että Suomessa on vaikka ruotsalainen kansanpuolue, joka on osittain identiteettipoliittinen puolue jo niin kuin nimensä mukaisesti. Mutta kyllähän nekin tekee aika paljon muutakin. Niillä on sitten ihan solidia kaikkea muuta politiikkaa. Että vähän niin kuin kaikessa ja tuossakin kirjassa käytän sitä muotoilua. Ne oleellista on usein tosi monessa asiassa ei se mitä, vaan miten. Että miten me vaikka jonnekin vähemmistöjen asiaa ajetaan. Miten me puututaan siihen, että Suomessa on vaikka rasistista syrjintää. Et mikä on se keino? Minkälaista politiikkaa? Miten on hyvä parantaa vaikka seksuaalivähemmistöjen asemaa? Ja se, mitä mä tuossa kirjassa kritisoin, on se, että sitä identiteettipolitiikasta tehdään ikään kuin semmoista leiriytymistä, semmoista heimoutumista. Että ikään kuin ihmisellä olisi vain yksi identiteetti. Ja se niin kuin tyhjentäisi meidät. Että kun nyt olen vaikka irakilaistaustainen maahanmuuttaja, niin sitten se on se, mä jotenkin tyhjennisin siihen tai se ihminen. Joo. Ja se olisi se, mitä rummutettaisiin koko ajan. Ja ikään kuin jokainen ihminen kuuluu tosi moneen ryhmään, jolla on tosi monta identiteettiä. Ja voidaan kysyä, että miksi just juuri nyt tietyt identiteetit nostetaan esiin ja miksi niistä ihmisistä ikään kuin katoaa se, mitä kaikkea muuta ne ovat. Kyllä. Ja tämä on se yksi vaara, että tulee tosi
niin yksinkertaistus ihmisestä. Että jos se palautetaan nyt sitten, ja vastavoimanahan on Suomessakin ja jos me ollaan muuallakin syntynyt sitten semmoinen kantasuomalaisuus tai vaikka kantabulgaarialaisuus, että me ollaankin oltu täällä tosi kauan. Ja se muodostu, ne on niin vahvistanut ääripäät toisiaan. Ja kyllä nyt pitäisin aika vähän niin kuin ankeena ihmiskuvana, jos jonkun palautuu vaan vaikka etnisyyteen tai seksuaalisuuteen. Että jokainen ihminen on tosi paljon muuta. Ja tämän yksinkertainen ihmiskuva on se tällaisen heimoutumisen yksi seuraus, mitä mä toivoisin, että olisi paljon vähemmän. Tuosta mä oon taas samaa mieltä. Ja mun mielestä on esimerkki huonosta identiteettipolitiikasta. Eli että identiteettipolitiikka ei näe sitä tai osaa nähdä sitä, kuinka moninaisia meidän identiteetit oikeasti on. Että et jos meidät leiriyttää tai heimouttaa noin kapeasti erilaisiin ihmisryhmiin, jotka on noin kattavia ja kattavuudensa takia niin löyhiä, niin siinä ei oikeastaan mitään järkeä. Ja sä kadotat niin ison osan siitä, mitä ihmiset oikeasti on. Esimerkiksi eihän ei se, että minä niin kuin suomenruotsalaisena tulisin sanomaan, että mä edustan suomenruotsalaisuutta kokonaisuudessaan, tarkoita yhtään mitään. Eikä se tarkoita yhtään mitään minkään etnisyyden kohdalla tai minkään tuommoisen kulttuurisen ilmentymän kohdalla. Ainakaan jos se on niin muuttumaton tekijä kuin suomenruotsalaisuus, joka vaan määrittää sen, että mä oon sattunut syntymään perheessä, joka on kaksikielinen. Siitä mä oon täysin samaa mieltä, mutta sit se, kun sä kysyt aiemmin, että mikä mun mielestä identiteettipolitiikka on, niin mä ehkä vähän kallistun siihen leiriin, että joo, identiteettipolitiikka on aika keskeinen osa politiikkaa ja mä en näe, että semmoista maailmaa voisi olla olemassa, missä näin ei olisi. Ja ehkä se mun määritelmä on se, että jos me mietitään sitten, että mikä kuuluu politiikan kirjoon, mitä on politiikka, resurssien jaon, erilaisten tämmöisen yhteiselon ongelmien sovittamista ja se, että millä tuntuu olla minä muiden seassa ja niiden ongelmien kanssa painimista, niin siihen kokemukseen, minkälaista on olla minä tai sinä tässä planeetassa, saattaa hyvinkin kuulua monet muuttumattomat identiteettitekijät, kuten etnisyys, kuten uskonto, kuten kulttuurinen tausta. Ja olisi tämän takia mun mielestä niin kuin jotenkin järjetöntä sulkea niitä pois politiikasta täysin. Ja siksi mä en näe, että identiteettipolitiikka itsessään on mitenkään huono asia. Se on mun mielestä itse asiassa asia, jonka liberalismin pitää pystyä integroimaan, jotta se niin, pysyy. Näin voidaan sanoa, että mä näen semmoisenkin muotoilun, että se haitallinen identiteettipolitiikka on siinä, että se ikään kuin pysähtyy siihen se ihmisyyden pohtiminen, että se on vain se yksi juttu. Joo. Ja sitten ihmiskuva kapeutuu ja sitten ehkä se, mitä kirjassakin puhun paljon, on se perustava ihmiskuvan niin kuin ero, mikä on mainitsemassa vaikka liberalismin ja sitten erilaisten identiteettipolitiikkojen välillä, on se, että onko ihminen ennen kaikkea yksilö vai onko se jonkun ryhmän jäsen. Siis se on niin kuin kollektivismi, individualismi. Että ei tietenkään niin kuin individualismin kannattaja kiistä sitä, että on olemassa ryhmiä ja sillä on merkitystä. Mutta se on sitten kysymys, kuinka paljon eri ryhmäjäsenyksillä on merkitystä ja kuinka paljon me keskitytään miettimään, kuinka ihminen on aina ainutlaatuinen yksilö. Ei vaan jonkun seksuaalisuuden tai etnisen taustan edustaja. Mm. Ja siinä mielessä se, mikä tietysti kiinnostavalla tavalla yhdistää sekä niin kuin oikean että vasemman laidan identiteettipolitiikkaa, että niillä on samanlainen ihmiskäsitys. Et nykyään on Suomeenkin syntynyt sellaista niin kuin kansallismielistä identiteettipolitiikkaa, että olen kantasuomalainen ja tällaista. Ja sitten ikään kuin se ihminen olisi mitään muuta kuin jonkun pigmentin omaava jostakin paikasta. Kyllä, minusta on hyvä merkki siitä, miten tämä on ollut hajottavaa ja siitä, että miten tämmöinen vasemmistolainen identiteettipolitiikka, joka ehkä kehittyi 60-luvulla USA:ssa, silloin kun tämmöinen niin kuin vasemmistolainen luokkataisto ei enää liittynyt nimenomaan taloudelliseen luokkaan, vaan enemmänkin erilaisiin sosiokulttuurisiin luokkiin, etnisyys, seksuaalisuus, sukupuoli ehkä on yksi niistä. Siellä tapahtui 60-luvulla tämmöinen niin kuin hauska muutos, joka ehkä virtautunut jollain tavalla Suomeen. On, mutta se on toki muuttunut ja usein identiteettipolitiikan kriitikot Yhdysvalloissa muistuttaa, että sen mustien kansalaisoikeuskamppailun, mikä silloin alkoi, Martin Luther King muun muassa sanoi siinä, että hän kannusti semmoiseen niin kuin värisokeaan yhteiskuntaan, että sillä ei olisi väliä sun pigmentillä. Ja nyt sitten tämä uusi identiteetti. Judge me by, not by the color of my skin, but the content of my character. Täsmälleen näin. No. Kun taas sitten nykyään se on niin kuin päinvastoin, että sitä korostetaan ja etualaistetaan ja sitä tehdään myöskin semmoinen niin kuin loukkaantumisen ase. Että kun mulla nyt on tällainen pigmentti ja tällainen tausta, niin se onkin sitten
hirveän tärkeää, että mä eroan noista muista sitten yhdysvaltalaisista tai sitten kun ollaan Suomessa, niin suomalaisista. Eli se on hyvin toisenlaista se nykyinen identiteettipolitiikka, kun se oli ehkä silloin 60-70-luvulla. Mutta voisiko ton nähdä enemmänkin tämmöisen niin kuin politisoituneen somekulttuurin ja aseistetun empatian kritiikkinä, eikä niinkään, että tämän takia identiteettipolitiikka on väärin. Ja, koska siis mä sanoisin, että mustien civil rights movement 60-luvulla on identiteettipolitiikkaa. Niin, no tosta me ollaan sitten eri mieltä, kun monet nykyiset, muun muassa jotakin podcasteja kuuntelin yhdysvaltalaisia, Coleman Hughes on mun mielestä loistava. Hän kannattaa sitä niin kuin Kingin mallia, että värisokia yhteiskunta on tavoitteena. Sinne on matkaa, mutta se on tavoite se, että sillä ei ole väliä. Kun taas sitten tämä ikään kuin vasemmistolainen identiteettipolitiikka haluaa nimenomaan korostaa sitä, että on niin kuin rotuja. Että siellähän puhutaan ihan avoimesti roduista, mitä Suomessa puhutaan paljon vähemmän, kun se tuntuu vähän oudolta, kun käsittääkseni biologisesti ihmisrotuja ei ikään kuin ole olemassa. Mutta kulttuurisesti ne on Yhdysvalloissa hyvin paljon olemassa ja sitä korostetaan. Ja silloin vaaditaan, että jos olet valkoinen, niin tunnusta etuoikeutesi ja puhutaan sitten, kuinka niin kuin sinä mustana olemisessa on jotain syvää, hyvin sellaista olemuksellista ja fundamentaalista, mikä erottaa heidät sitten valkoisista tai muista etnisyyksistä. Ja tätä mä pidän kielteisenä asiana. Pitäisi keskittyä enemmän siihen, mikä ihmisiä yhdistää, kuin se, että mikä niitä erottaa. Kyllä. Tuosta mä oon samaa mieltä, ja mä uskoisin, että suurin osa on samaa mieltä siitä, että tavoite on se, että nämä identiteettitekijät ei sinänsä erottelisi meitä, ainakaan mitä tulee meidän yhteiseloon. Ne saattaa erottaa meitä joillain tavoin. Se on ihan ok esimerkiksi liberalismissa, että meillä on erilaisia kulttuureita, jotka elää keskenään samoissa maissa. Tavoite ei pidä olla samanlaistaa kaikkia tietenkään. Mutta se, mitä moni sanoisi tuohon mun mielestä ihan niin kuin uskottavasti, on se, että on niin kuin liian ideologinen vastaus tämän päivän identiteettipoliittisiin kysymyksiin vain sanoa, että hei, keskitytään meidän samanlaisuuksiin eikä eroihin, kun ne erot ilmenee ihmisten elämässä ihan oikeina ongelmina. Ja että niitä ei pysty havaitsemaan realistisesti yhteiskunnassa, ellei meillä ole linssejä, jonka kautta katsoo näitä ongelmia. Se ei tietenkään tarkoita, että meidän pitäisi essentialisoida. Meidän pitäisi tehdä niin kuin esimerkiksi rodusta määrittelevät tekijät meidän identiteetin suhteen. Mutta jollain tavalla todistaa se, millä tavalla ne luo meidän inhimillisissä kokemuksissa eroja tänä päivänä. Kyllä, mutta sitten kun me katsotaan vaikka tarkkaan, että okei, me voidaan katsoa tilastoja tarkkaan Yhdysvalloissa, niin kuin monessa muussa maassa, vaikka joku etnisen taustan ihmiset voivat olla vaikka tilastollisesti huono-osaisempia kuin jonkun toisen. Mutta, ja tämä mutta on hirveän tärkeä mun mielestä. Että sitten me katsotaan ryhmän sisältä, niin siellä on tosi paljon eroja. Niin Yhdysvalloissa on todella vaurasta keski- tai yläluokkaa mustia myös. Eikä niitä on vähemmän suhteellisesti ja tilastollisesti kuin valkoisissa, mutta kuitenkin. Kyllä. Eli oleellista on taas se ihmiskuva. Katsotaanko me ihmistä sen identiteettiryhmän jäsenenä vai yksilönä. Ja kun me katsotaan yksilönä, niin me voidaan huomata, että on huono-osaisia ihmisiä on kaikissa – vaikka nyt sitten etnisissä ryhmissä. Ja jos me sitten poliittisesti halutaan auttaa huono-osaisia, niin meidän pitäisi mun mielestä katsoa pikemminkin niin kuin taloutta, ei heidän pigmenttiään. Ja silloin lähdetään ongelmalliseen vaikka sosiaalipolitiikkaan, jos ryhdytään, niin kuin nyt sitten vaikka Yhdysvalloissa on vaikka jonkinlaisia etnisiä kiintiöitä tai covid-avustuksia jaettiin etnisin perustein. Kun mä ymmärrän ihan hyvin, että silloin vaikkapa nyt sitten aasialaistaustaiset huono-osaiset tai valkoihoiset huono-osaiset tuntee syvää katkeruutta, että niitä sosiaalitukia vaikka jaetaan etnisin perustein, kun he tarvitsisivat niitä taloudellisin perustein. Ja tässä on yksi se, miksi se aiheuttaa ehkä niinku katkeruutta. Ja mäkin tuossa kirjassa esitän, että semmoinen katkeruus on ehkä johtanut esimerkiksi Trumpin suosioon. Että siellä on iso valkoinen niinku työväenluokka, joka tuntee vaan, että ei voi olla näin. Tämä on melkeinpä niin kuin rasismia, jos politiikkaa ohjataan vaikkakin hyvän tarkoituksellisesti etnisin perustein. Joo, ja mun mielestä toi on niin kuin yksi esimerkki siinä, missä tämä yksi suurimmista mokista tämän vasemmistolaisen identiteettipolitiikan keskellä on se, että on jotenkin niin kuin unohdettu eri maiden kantaväestöt täysin, jopa niin kuin asetettu heidät täysin vastakkaisen asetelmaan. He on niin kuin vihollisia. Niin, kaksoistandardit on melkoiset. Joo, ikään kuin he ei itse pystyisi
pelaamaan samaa identiteettipolitiikkaa, mikä nyt näkyy melkein kaikissa Euroopan maissa. Suomessa toiseksi isoin myös, niin. puolueen identiteettipoliittinen puolue. Totta. Joo. Ja tämä on siis tietysti ollut, ja puhumattakaan siitä, mihin suuntaan nuoret on menossa. Nuoret, no sanotaan kantasuomalaiset pojat, äänestää persuja ylivoimaisesti eniten kuin mitään muuta puoluetta. Se täytyy sanoa henkilökohtaisesti hätkähdyttävin muutos viime vaaleissa, kun koko mun elinajan nuoret äänestäjät on yleensä ollut sit jakautunut suurin piirtein ennen kokoomuksia ja vihreiden äänestäjiin. Tämä oli niinku valtava poliittinen muutos, joka tiedän, että monen politiikan tutkijan ja analyytikon päässä niinku on isoja kysymysmerkkejä, mitä tässä tapahtui. Onko se pelkästään teknologiaa, että nappas TikTok-maailman aika tehokkaasti? Ei pelkästään. Siinä on varmaan osittain sitä, osittain varmaan semmoista pientä protestiääntä. Se on punk olla persu nykyään monissa piireissä, mä luulen. Ja sitten mä luulen, että se on ihan selkeästi myös identiteettipolitiikkaa. Sitä, että jos katsoo tämmöisiä suuria netissä tunnetuiksi tulleita tämmöisen niin kuin vaihtoehtoisen näkökulman edustajia, niin siinä on nimenomaan korostetaan maskuliinisuuden tärkeyttä modernissa yhteiskunnassa, korostetaan sitä, että kyllä säkin saat olla niin kuin ylpeästi se, mitä sä olet, vaikka tämä niin kuin mainstream-kulttuuri yrittää syyllistää sua jonain niin kuin historiallisena paholaisena. Ja mun mielestä tämä on tietenkin huono asia. Tämä ei pitäisi olla niin kuin sen politiikan kärki, tämä on se lopputulos. Mutta se ei kuitenkaan niin kuin ole mun mielestä vastaus sille vaikealle kysymykselle, että me kuitenkin eletään maailmassa, jossa, tai tämä on ehkä kysymyksenä sulle, me eletään maailmassa, jossa nämä identiteetit kuitenkin merkitsee jotain edelleen tänä päivänä. Ja me nähdään niissä tiettyjä oikeita eroja. Tässä yksi esimerkki voisi olla se, että Suomessa eduskunta, jos katsotaan eduskunnan mies-nais-valtaisuutta läpi vuosien, ennen eduskunnassa oli melkein pelkästään valkoisia miehiä. Ja siinä ei ole siis tietenkään mitään vikaa sinänsä. Ja valkoisissa miehissä ole sinänsä mitään vikaa. Se on joissakin fine. Heistä voi olla, mutta joissakin ei. Just niin. Ja tämä on niinku, koska he on yksilöitä, eikö vaan? Kuten kaikki valkoiset miehet. Mutta miksi sitä ei nähdä identiteettipolitiikkana? Jotenkin se tilanne nähdään tämmöisenä niinku normaalina. Juu, he on siellä vaan merittäjänsä takia. Mutta se on helppo, jos me vähän zoomataan ulos tilanteesta, niin me nähdään, että tämä asetelma on identiteettipoliittinen. Miehillä oli tietyt roolit. Yhteiskunnalla oli tietty käsitys siitä, että miehet laitetaan tuonne johtaviin rooleihin, koska siihen heidän, niin kuin, siellä heidän kuuluu olla identiteettinsä takia. Ja naiset ei kuulu sinne, koska heidän identiteetti ei sovi sinne. Miksi tätä ei nähdä identiteettipoliittisena? No kyllä sitä yleensä sehän nyt laitetaan siihen, vaikka naiset ei ole niin kuin vähemmistö maailmasta. Niin kuitenkin usein samassa yhteydessä puhutaan niin kuin Hillary Clinton hävitessään vaalit luetteli ison ryhmän identiteettiryhmiä, joita hän lupasi puolustaa. Ja naiset on heistä yksi, vaikka he eivät ole vähemmistö. Mutta on totta kai selvää, että niin kuin ihan käyttääkseni sanaa sorto. Naisia on sukupuolensa takia syrjitty koko niin kuin ihmiskunnan historian ajan. Ja nyt niin kuin, se on ollut niin kuin ehkä 100 vuoden ihmiskunnan historiassa se niin kuin suurimpia muutoksia yhteiskunnissa on ollut. Että se on tiedostettu ja sitten se on vähemmän. Mutta taaskin, ja varsinkin kun Suomen kaltaisessa maassa on tehty siinä valtavia harppauksia, niin mä taas varoittaisin sitä, että ihmistä pidetään vaan sen ryhmänsä jäsenenä. Että ikään kuin ihminen olisi ennen kaikkea nainen tai mies. No ollaan me tietysti naisia ja miehiä, mutta me ollaan paljon muutakin. Kyllä. Ja sitten jos katsotaan vaan sitä, että jonkun vaikka poliitikon tai jonkun, on itse kirjailija, niin mä häiritsee todella paljon kirjallisuuspuhe, jossa keskitytään sen niin kuin kirjailijan sukupuoleen tai mihin muun tahansa identiteetti. Puhutaanko siitä kirjasta vaikka? Ja sama pätee politiikkaan. Miten jos puhuttaisiin niin kuin sen poliitikon, niin kuin politiikan sisällöstä, eikä se, onko se nyt sitten mies tai nainen tai seksuaalisuus tai tausta. Ja siinäkin mielessä mä en korostaisi sitä liikaa. Mä aina niin kuin tuon kirjan se yksi sanomaan se, että me pitäisi puhua enemmän siitä, mikä yhdistää. Mm. Että on kuitenkin paljon haasteita ja ongelmia maailmassa, jotka on niin kuin ihan yhteisiä ihan kaikille. Mm. Ja se on ehkä kysymys vaan niin kuin tärkeysjärjestyksestä. Mikä tärkeysjärjestys me laitetaan vaikka sun identiteetille, jonka yksi palane oli se, että on kaksikielinen tausta. Se on yksi palanen, mutta sitten varmaan niin kuin on tosi paljon tärkeimpiä asioita niin sulle kuin kaikille muillekin. Ja tästä on niin kuin, ihan niin kuin tämmöinen valtiollinen esimerkki on Euroopassa Ranska, jossa on ikään kuin valtiollinen tällainen niin kuin ei-tunnustaminen, ei-identiteettipolitiikka on kirjattu perustuslakiin. Että siellä on niin kuin kiellettyä esimerkiksi tehdä tilastoja ihmisistä etnisen taustan perusteella. Sä et saa tehdä niin kuin tutkimusta, jossa laitetaan, että
että niin kuin Algerialaiset taas ranskalaiset ja tällaisia. Vaan kaikkia pidetään ehdottomasti kansalaisina, ranskalaisina. Eikä se on myös ainoita maita, missä on niin kuin valtio on täysin irrotettu uskonnoista. Se on ihan sama Ranskan niin kuin valtion julkisen elämän kannalta, oot sä nyt sitten muslimi tai uskonnoton tai minkä lajin kristitty ootkin. Ja tämä on se niin kuin munkin ideaali, vähän niin kuin Suomelle ja koko maailmalle, että se julkinen sfääri olisi niin kuin rauhoitettu siltä identiteettipolitiikalta. Et me ollaan kansalaisia ja niin kuin kaikki lain edessä tasa-arvoisia. Aina se ei toteudu täydellisesti ja sitten siihen pitää puuttua. Mutta se pointsi on se, että meitä yhdistää se kansalaisuus, vaikka nyt sitten jos politiikasta puhutaan. Kyllä. Ja tästä niin kuin liberalismin puolustuspuheesta, siitä mä annan sulle aplodit. Niin. Musta tämä on hieno asia. Tästä pitäisi Suomessakin puhua enemmän. Mutta tuossa jäi vielä kaksi tämmöistä niin kuin pientä langapätkää. Mä unohdin, mitä sä kysyit. Mä vaan laitoin omaa saarnaani. Ei mitään. Sä sanoin kaksi hyvää asiaa, josta mä haluan ottaa kiinni. Tuossa sä puhuit siitä, että identiteettipolitiikka ei saa mennä liian pitkälle. Niin mä haluaisin kysyä sulta, että kuinka pitkälle se sit saa mennä siinä sun tärkeysjärjestyksessä? Ajaudun nurkkaan. Hyviä kysymyksiä. Joo. Mä sanoisin, että useinkin tämmöinen ylätason puhe on aika ongelmallista siinä mielessä, että jos ne yhteiskunnasta puhutaan, niin vaikka ihan politiikastakin, niin oleellista on aina konkreettiset kysymykset ja ongelmat. Että meillä on vaikka konkreettinen ongelma, oli Suomessa ihan vähän aika sitten, että samaa sukupuolta olevat ihmiset eivät saaneet mennä naimisiin. Se on niin kuin, mutta sitäkin ongelman niin kuin taklaamista voidaan tehdä identiteettipolitiikan kautta. Tai, että meillä on nyt täällä syrjitty vähemmistöryhmä, niin kuin seksuaalivähemmistö ja nyt me rummutetaan heidän asiaansa ja asiat sillä lailla paranee. Tai sitten me voidaan puhua, että me ollaan kaikki yhdenvertaisia kansalaisia ja ihan sama sun seksuaalisuutesi, kunhan kaikki olisi yhdenvertaisia lain edessä. Ja toi ihminen ei ole. Se ei saa mennä naimisiin niin kuin se haluaa. Ja mä kannattaisin tätä jälkimmäistä, kun sen sijaan, että erityisesti rummutettaisiin nyt sitten vaikka homoseksuaalista identiteettiä. On sekin tietysti olemassa, mutta parempi on miettiä, että mikä meitä yhdistää seksuaalisuudesta riippumatta. Mutta tässä tulee sitten kysymys niin kuin poliittisesta tehokkuudesta. Miten ihmiset ylipäätään tekee? Mobilisoidaan vai? Niin, miten me mobilisoidaan ihmisiä ja miten me saadaan poliittisesti tehokkaasti muutoksia aikaiseksi? Ja niin, mä vaan niin kuin varoitan siitä. Se on, niin kuin perussuomalaiset on niin kuin näyttänyt mallia siitä, että sillä saadaan niin kuin kyllä ihmiset kyllä lippujen alle kerääntymään. Ja sitä aikaisemmin ehkä, kun oli vihreiden vaikka kannatus varsin kovassa nousussa muutama vuosi sitten, niin se oli vähän samanlaista, että kerääntyi erilaisten vähemmistöidentiteettien puolueeksi. Joo. Ja sillä oli niin kuin tehokkuutensa, mutta pitkällä aikavälillä mä puhuisin tosiaankin, niin kuin monen kerran tässä sanon, että sillä on niin kuin kova hinta, jos me suomalaiset tai maailman ihmiset heimoudutaan liikaa siihen, vaikka nyt sitten etniseen tai mihin muuhun tahansa identiteettiin, että unohtuu se niin kuin yhdistävät tekijät. Siitä mä oon täysin samaa mieltä. Ja mä toivoisin, että ihmiset korostaisi tätä enemmän myös julkisessa puheessaan, totta kai. Ja toiminnassa. Mut okei, nyt tää saattaa mennä vähän liian pitkälle. Mä kysyn sulta vaan niin kuin ihan varmistaaksi, että mistä sä tuut. Yksi tämmönen niin kuin Jos verrataan modernismia ja postmodernismia, ja kiteetään nyt tosi yksinkertaisesti nyt, että modernismi oli aika, jolloin suuret narratiivit kuvasi kansakuntien niin kuin edistystä ja sitä suuntaa, mihin oli menossa, ja kansakunnat oli yhtenäisiä yhden labelin alle, sanotaan kansalaisuus vaikka. Ja postmodernismissa yksi niin kuin insightti oli se, että kaikki ei mahdu samalla tavalla tämän yhden yhteisen labelin alle. Ja se, että me saadaan tämä edistys tapahtumaan tasavertaisesti tai edes mahdollisimman niin kuin ihmisarvoisen tasavertaisesti kaikkien näiden yksilöiden kesken, kaikkien näiden yksilöiden kesken, jotka jakautuu pienempiin identiteettikategorioihin sen ison, yhden ison labelin, ison narratiivin alla, niin se, että me saadaan tämä edistys tasavertaistettua kaikkien suhteen. Siihen tarvitaan erilaisia narratiiveja, tämmöisiä niin kuin mikronarratiiveja tämän ison narratiivin sisälle. Ja se vaara, kuten sä sanot, ja tämä on siis varmaan ihan todellinen vaara, on se, että tämä hajautuu liikaa. Mm. Että nämä meidän narratiivit hajautuu täysin ja niistä tulee vastakkaisia. Mutta näet sä mitään paikkaa politiikassa tai yhteiskunnassa sille, että me edes Me edes hyväksyttäisiin se, että kaikki ei samalla tavalla mahdu tämmöisten niin kuin suurten me-hengen narratiivien alle, ainakaan tänä päivänä. No mä sanoisin, että sitä ongelmaa pitäisi lähteä just sillain, että jos joku ei mahdu tähän meidän narratiiviin, niin sitten meidän pitää huolta, että ne mahtuu. Että nykynäkökulmasta tuo tuntuu ihan shokeeraavalta, että niin kuin modernin maailman
yhteiskunnallisten muutosten taustalla oli esimerkiksi Ranskan ja Yhdysvaltojen vallankumoukset, joissa niin kuin julistettiin niin perustavissa asiakirjoissa ihmisten yhdenvertaisuutta. Ja siis Yhdysvalloissa oli silloin orjuus, kun dokumentit kirjoitettiin. Kyllä. Ja Ranskan vallankumouksessa samalla lailla se oli niin kuin, se ei pitänyt paikkaansa, se ei ollut tosiasiallisesti pitänyt paikkaansa. Mutta ne olikin ideaaleja. Ja mitä enemmän on niistä ajoista tultu kuin ikään kuin moderni maailma, semmoisen niin kuin feodaali maailman, jossa oltiin ihan niin kuin virallisesti hyvin eriarvoisia ja kaikki niin kuin sillä mentiin. Niin me on vaan koko ajan sitten yhä enemmän huomattu, että tämä, mitä me on ehkä luultu, että sitten ollaan nyt yhdenvertaisia, niin ei sitten toteudutkaan. Ja sen ehkä ensimmäiseksi alettiin huomata, että naiset ei nyt ole. Ja sitten, että meillä on hetkinen orjia. Tämä ei nyt ihan tunnu, että me oltaisiin yhdenvertaisia. Ja sitten on pidetty ikään kuin kiinni siitä ideaalista ja sitten vaan avauduttu ja jouduttu myöntämään tosiasiat, että kaikki ei nyt olekaan yhdenvertaisia. Ja sitten on niin kuin reivattu systeemejä, fiksailtu asioita. Ja sitten nyt vaikka se Suomessa muutama vuosi sitten toteutunut kulttuurisesti ja historiallisesti ihan massiivinen muutos. Kaikissa länsimaissa on ollut se, että myöskin samaa sukupuolta olevat voivat mennä naimisiin. Ja sehän olisi voinut olla johdettavissa suoraan jo monta sataa vuotta. Että jos ihmiset on yhdenvertaisia, niin sitten kaikki saa. Niin. Mutta sitten vaan jotenkin katsottiin sormien läpi. Ja tämä olisi se, millä mä niinku toivon, että mennään eteenpäin. Et huomataan, että tuolla on ihminen riippumatta hänen identiteettiryhmästään, joka ei ole yhdenvertainen meidän kanssa. Me tehdään jotain. Ei meidän tarvitse niinku muuttaa tätä meidän niinku perusjärjestelmän lähtökohtia. Ja siinä mä näen sen identiteettipolitiikan vaaran, mikä Yhdysvalloissa on niinku kiihkeänä. Että he pitävät ehkä enemmän sitten jotkut ihmiset nyt sitten vaikka itseään jonkun etnisen ryhmän jäseninä kuin Yhdysvaltojen kansalaisina. Että se on heidän keskeisempää. Ja silloin on niin kuin ison hajaantumisen ja konfliktin ainekset ilmassa. Kyllä. Siitä täysin samaa mieltä, että näiden narratiivien vastakkainasettelu on iso ongelma. Etenkin kun se tapahtuu tällä tavalla, niin kuin esimerkiksi tällä hetkellä Yhdysvalloissa, että sulla on puoluepoliittisesti jakautunut kansa, mutta ei pelkästään siis puoluepoliittisesti, vaan siis sen puoluepolitiikan polarisaation sisälle on kasautunut kaiken näköisiä erilaisia muita polarisaatioita, jotka on niin kuin rikkomassa koko me henkeä kansallisuuden suhteen. Eli me ei ole enää vaan amerikkalaisia, vaan me ollaan nimenomaan. Ja tässäkin on mun mielestä toinen, mun mielestä sanoin tämän aikaisemmin, mutta se, että esimerkiksi joku mustana tai joku ruskeana tai joku meksikolaisena, joku suomalaisena, joku yksilö, joka edustaa jotain ryhmää, kokee, että hän edustaa koko ryhmää oman ideologisen takia. Tai että yksi etnisyys merkitsee, on yhtä kuin yksi ideologia. Tämä on tietenkin tosi, tosi huonoa identiteettipolitiikkaa, joka hämärtää sitä todellisuutta, minkälaisia ihmiset oikeasti on. Ja tämä ei ole hyvä asia. Ja tätä myös käytetään niin kuin nykyään, sit mä oon samaa mieltä sun kanssa, että tätä myös niin kuin käytetään semmoisen niin kuin kurinpidon mekanismina monissa poliittisissa liikkeissä. Niin, ja siinä on semmoinen outo mekaniikka, että kuka saa niin kuin puhua, toimia jonkun ryhmän edustajana. No meillä on parlamentaarinen demokratia, jossa tietyllä lailla kansa valitsee edustajansa, mutta sitten yhteiskunnassa keskustelussa usein käy niin, että nyt sitten jonkun etnisen ryhmän jäsen vaan niin kuin julistautuu, että hän puhuu tässä nyt ikään kuin että ilman, että kukaan on oikeastaan niin kuin valinnut. Hän omalla ilmoittautumisellaan kertoo, että edustan nyt sitten vaikka näitä niin kuin inuitteja tai Suomessa niin kuin sanotaan nyt vaikka Suomen, vaikka Virosta Suomeen tullut maahanmuuttaneita ihmisiä. Ja tämmöinen itse, se, että mediassa usein mun mielestä aika kiltisti toimittajat vaikka hyväksyy tämmöiset julistautumiset jonkun ryhmän edustajiksi, on erittäin erikoislaatuista. Ja siihen pitäisi olla paljon rohkeampi haastaa, että millä oikeudella sä nyt puhun jonkun ryhmän puolesta, jos se ei ole joku demokraattinen prosessi. Ja sitten toinen tähän ongelmaan, tähän liittyvä on sitten myös se, että no se fundamentaali kysymys, mitä mä äsken jo puhuin, että miksi me nähdään ihmiset jonkun ryhmän edustajina? Siis se on niin kuin identiteettiryhmän edustajina pelkästään. Ikään kuin mä tyhjenisin ja vähenisin mun erikoislaatuisuuteni siinä, että olen valkoihoinen mies. Sitten jotenkin mä en saisi olla sitten jotain muuta. Mun pitäisi mennä jonkun ryhmän tilastollisten niin kuin todennäköisyyksien mukaan. Ja se on mä tiedän, että se ärsyttää ihmisiä, kun heidät niin kuitenkin
luokitellaan, niin kuin sanotaan. Mutta ei me sitten tietysti sille voida mitään. Ihminen on sellainen olento, että se tekee koko ajan pieniä arvoarvostelmia esimerkiksi toisista ihmisistä ulkonäön perusteella. Se on niin kuin semmoista ihmispsykologian, että me ollaan niin kaikki tosi ennakkoluuloisia, niin kuin mä kirjoitan tuossa kirjassakin. Että sen sijaan, että me löydetään ennakkoluuloja, vaikka nyt sitten etnisiä tai mitä vaan, niin kuin muista ihmisistä ja osoitellaan sormella, niin oikeastaan jokaisen kannattaa olla tosi kriittinen itseään kohtaan. Mulla on kaikki tosi ennakkoluuloisia muita ihmisiä kohtaan ja luokitellaan niitä, mitä milloinkin periaatteella. Et se on asia, mistä niin kuin ihmisten pitäisi jotenkin kilvoitella. Kyllä. Tärkeintä ja vaikeinta kriittisyyttä on itsekriittisyys. Mäkin huomaan, että mun oma näkemys tästä on vähän ristiriitainen, riippuen siitä, puhuinko mä yksilölle tai yksilöstä verrattuna yhteiskuntaan. Eli siis yksilölle mä samalla tavalla kuin sä tietenkin korostaisin sitä, että sun kannattaa niin kuin yrittää häivyttää niitä identiteettipoliittisia rajoja sun päästä, tai ainakin yrittää niin kuin kirkastaa niitä, tehdä niistä mahdollisimman realistisia, mahdollisimman kuvaavia, kun taas sitten yhteiskunnallisesti mä sanoisin, että meidän ei kannata unohtaa sitä, että tällä niin kuin myös huonolla identiteettipolitiikalla on rooli, ja sitä ei voi vaan niin kuin kiistää sanomalla, että me kaikki ollaan yksilöitä. Itse asiassa tuosta mä haluaisin kysyä sulta, mikä sun mielestä on yksilö? Eihän me olla vaan, vaikka me ollaan kaikki, minä olen Isak, sä oot Jarkko, me ollaan omia itseämme, vaikka me ollaan molemmat valkoisia. Me ollaan todellakaan sama tyyppi. Ja sehän kaikki tietää, se on ihan selvää. Mutta kuitenkin, mutta eihän me olla täysin toisistaan riippumattomia. Meidän sekä sisäinen että ulkoinen identiteetti kuitenkin määrittyy asioista, joihin meillä ei ole kontrollia, eikö vaan? Niin, sitten ehkä tämä palautuu vähän sitten, että jos laitetaan asioita tarkkausjärjestykseen, että niin kuin liberaali ihminen, joksi itseni luen, laittaa sen yksilön tärkeysjärjestyksessä edelle sen ryhmien suhteen. Ja joo, sitten ehkä kollektivistista ajattelua tai ideologiaa tai mielen maisemaa edustava ihminen, on se nyt sitten oikealta tai vasemmalta, jotka mun mielestä molemmat on siellä niin kuin kollektivismiin taipuvaisia erona liberalismiin, on se, että se ryhmäjäsenyys on tärkeämpää kuin se yksilö. Että kyllä hekin myöntävät, niin kuin, vaikka sosialistit kyllä myönsivät, että ihminen on myös niin kuin ihminen, mutta he pitivät sen luokka-asemaa, vaikka työläisasemaa, kaikkein tärkeimpänä, mikä häntä luonnehtii. Mm. Ihan niin kuin kansallismielinen ihminen voi pitää niin kuin etnistä suomalaisuutta, kantansa suomalaisuutta jonkun ihmisen tärkeimpänä ominaisuuksena. Kun taas sitten liberaalisti ajatteleva ihminen voisi sanoa, että niin kuin ennen kaikkea mä oon yksilö ja eroan tämän ryhmäni muista jäsenistä. Mutta totta kai mä oon monen ryhmän jäsen, eihän sitä voi kiistää. Ihminenhän on niin kuin lajityypillisesti jo semmoinen, joka ryhmäytyy. Yksin oleva ihminen savannilla kauan sitten kuoli hyvin nopeasti. Me välttämättä toimitaan ryhmissä. Joo, niin kyllä. Välillä siis muakin harmittaa se, että asia on näin välillä, koska mun liberaali ideologia haluaisi toivoa, että me voitaisiin nähdä toisemme näin. Mutta näin ei vain niin, ole. Se on ehkä vähän tosi kunnianhimoinen ja niin kuin korkealla oleva rima, johon on tosi hankala niin kuin saavuttaa, torjua ne niin kuin semmoisen niin kuin seireenilaulu. Niin. Että mulla olisi täällä nyt tämmöinen lämmin ja turvallinen niin kuin tasku, missä on samanlaisia ihmisiä. Ja sitten siellä ei ole mitään kiistoja ja erimielisyyksiä. Että sehän on vähän semmoinen kuin vetovoima, että ihmiset olisi samanlaisia. Ja mä olisin jotenkin turvallisesti aina. Mä ymmärrän sen turvallisuuden kaipuuden myös, että jos kaikki mun heimon jäsenet on jotenkin samanlaisia, niin sitten automaattisesti voi luottaa niihin. Tämä on tämmöisiä. Että hirveän yksinkertaisia ratkaisuja näin tämmöisiin kysymyksiin ei ole. Että vähemmän huonot ratkaisut on saavutettavissa ehkä kuin täydelliset. Kyllä, niin just näin. Eli täydellisyyttä on turha hakea, koska ja täydellisyys on aina ideologinen käsite, eikä siis todellinen. Se on vaarallinen, jos kyllä alkaa tavoitella täydellisyyttä. Niin kuin. Kyllä. Ja sitten toinen kysymys, mikä liittyy tähän identiteettipolitiikkaan. No nimenomaan sä oot puhunut tästä aikaisemmin. Se on se, että minkälaisia ominaisuuksia me voidaan asettaa kollektiiveille, näille identiteeteille, näille niin kuin ryhmille, jota ne yksilöt edustaa. Ja se, että miten nämä tietyssä historiallisessa janassa toimii toistensa kanssa ja mikä vastuu näiden eri ryhmien yksilöillä on toisilleen näiden identiteettien kautta. Se on jännä kysymys, koska liberaalismaailmankuvassa mä oon vaan vastuussa ja syyllinen siitä, mitä mä oon itse tehnyt, tietysti. Mutta silti mun asemaan vaikuttaa se, missä mä olen just nyt ja ne mahdollisuudet, mitä mulla on just nyt. Niihin vaikuttaa asiat, joihin mulla ei ole ollut kontrollia.
ja mun asema, tämä olisi ehkä helpommin kuvattu, jos mä olisin amerikkalainen, niin mulla olisi paljon helpompia esimerkkejä, mutta siis kyllä niin mun asetelma esimerkiksi suomenruotsalaisena tai kaksikielisenä, niin kuin sitä voi heijastaa esimerkiksi tavalliseen suomalaiseen mahdollisesti. Ainakin. Ja perussuomalaisten pitää esillä kyllä sellaista niin kuin alistettua asemaa, mikä joskus oli suomen ja ruotsinkielisten välillä siis satoja vuosia sitten. Kyllä. Ja se elää se keskustelu Suomessa edelleen. Ei onneksi enää kovin voimakkaana. Ei. Ja sillekin löytyisi tosi paljon. Ja sä et ole syypää siihen mun mielestä. Mutta onko mä jollain tavalla, mulla on ollut hyvä lapsuus. Ja se on mun vanhempien ansiota, eikä mun Ja ehkä isovanhempien. Isovanhempien. Niin. Kyllä. Mutta jos katsoo tilastollisesti, niin suomenruotsalaisella menee paremmin. Nimenomaan tilastollisesti. Mutta ei välttämättä, jos katsotaan yksilöinä, otetaan niin kuin suomenruotsalaiset, niin sieltä löytyy myös huono-osaisia ihmisiä. Kyllä, ja ei unohdeta ehkä sitä. Vähemmän ei unohdeta. Ehkä muissa ryhmissä. Kyllä, ja ei unohdeta yksilöitä. Ei unohdeta sitä, että tätä variaatio löytyy, koska yksilöt on aina yksilöitä. Mm. Että se suomenruotsalaisuus ja kantasuomalaisuus ei sinänsä niin kuin jaottele näitä yksilöitä mustavalkoisesti keskenään. Sehän on täysin selvää. Mutta kuinka paljon, ja tämä on nyt kysymys sulle, kuinka paljon tämän päivän suomenruotsalaiset, jolla sanotaan menee paremmin, kuinka paljon he kantaa vastuuta siitä omasta niin kuin annetusta edustaan versus joku muu ryhmä, joka ei ole saavuttanut samaa etua historiallisesti, vaan sillä, että on sattunut syntymään just tällaisena ihmisenä. Niin, no samaa argumenttia maailmalla ja varmaan siellä Yhdysvalloissakin käytetään just tietysti sen orjuushistorian kautta, että on ollut väestöosa ne mustat, jotka oli hyvänen aika toisten ihmisten omaisuutta. Ja sitten nykyään on ollut keskustelua esimerkiksi, että pitäisikö mustille jotenkin kollektiivisesti korvata tämä rahallisesti vaikka. Siis niin kuin tämmöinen yhteisön vastuu edeltävien sukupolvien niin kuin tekemisistä tai tekemättä jättämisistä, passiivisuudesta. Se on todella hankala ja kiinnostava kysymys. Siis tietysti olen kirjailija, mutta olen edellisessä elämässäni juristi. Ja jos se varatuomari hatun pistän päähän, niin eihän nyt ihminen voi olla vastuussa teoista, joita se ei ole tehnyt. Mm. Se pitäisi olla niin kuin itsestään selvää. Että se, että Saksassa tämä on tietysti hirveän niin kuin iso kysymys myös, että mitä jos isoisä oli keskitysleirin vartija, niin miten se lasten lapsen elämään? Pitäisikö hänen tuntea koko elämänsä syyllisyyttä siitä edeltävien sukupolvien teoista? Ja vaikka niin kuin liberaali ihminen, joka tosiaan pitää ihmistä yksilönä ja meidän oikeusvaltiomme perustuu siihen, että teoista ollaan vastuussa. Niin sitten kuitenkin kulttuurisella tasolla ja tämmöisellä niin kuin ihmisen arkiajattelukin tasolla siinä tuntuisi olevan joku yhteys. Että jotenkin mä oon sitten kuitenkin hyötynyt ja tällaista. Ja on varmaan ihan hyvä, että Saksassa vaikka pidetään suhdetta Israeliin erityissuhteena ja he ovat todella tarkkoja siitä, että mitään antisemitismin kaltaista ei voida missään olosuhteessa hyväksyä. Vaikka Saksa nykyään on erittäin demokraattinen ja niin kuin melkein mallivaltiodemokratioiden joukossa, niin he muistaa sen, mitä heidän isovanhempansa ovat tehneet. Vaikka kukaan saksalainen ei ole niin, siellä. Niin, nykyään elävistä hyvin pieni osa on ollut mitään tekemistä. Mutta sitten mä ehkä mun ratkaisu tähän näihin kollektiivisiin syyllisyyksiin tai pitäisikö tuntea, että on etuoikeutettu jotenkin epäreilusti isovanhempiensa tai vanhempiensa kauemmas kannalta on se, että ei niin kuin liikaa. Et sen sijaan tässä mä kääntäisin aina katseen niin kuin tulevaisuuteen. Et mä en usko, että Suomessa nyt niin kuin kovin paljon mitään on saavutettavissa sillä, jos me jotain ikivanhoja kielikiistoja niin kuin avataan ja heitetään pöydälle, että nyt kyllä otetaan niin kuin revenge. Joo. Tai puhumattakaan sitten, että lietsottaisiin jotain vaikkapa Saksaan kohdistuvaa inhoa ja vihaa Euroopassa toisen maailmansodan myötä. Sitä valitettavasti tapahtuu esimerkiksi Puolassa tosi yleistä. Tai niin kuin se, että Yhdysvalloissa ikään kuin edelleen sitä orjuusasiaa pidetään niin kuin politiikan ajankohtaisempana asiana. Ei sitä tarvitse missään. Ehkä mun käsitys on se, että ne pitää käydä niin kuin perusteellisesti läpi. Ottaa ne niin kuin faktat, ei kaunistella niitä, vaan sanoa, että näin on tapahtunut ja sillä siisti. Ja nyt mennään eteenpäin. Ja totta kai meidän pitää sitten olla erityisen niin kuin oppia virheistä. Se on se niin kuin oleellinen mun mielestä. Että ollaan niin kuin opittu. Että ihmiskunnan niin kuin kehitysvauhti on ollut uskomaton viime vuosisatoina ja paljolti siitä just, että me on opittu edeltäjiemme virheistä. Ja jos me sitten jäädään, katsotaan vaan taaksepäin ja katkeroidutaan,
että mitä on joskus tapahtunut, niin mä sanoisin, että se edistys hidastuu, kun meidän pitäisi pikemminkin mennä eteenpäin. Ja miettiä nyt sitten, millä lailla me niin kuin parhaiten luovitaan näiden ihmisryhmien ja ihmisyksilöiden erojen kanssa. Ja kyllä nyt aika lailla on opittu mun mielestä. Siis aika niin kuin uskomatontahan se vauhti on, kun ei nyt niin kovin monta vuotta sitten oli niin kuin ihan kaikkien myös tutkijoiden jakama käsitys, että ihmisroduilla on biologisia eroja ja toiset ovat kehittymättömämpiä kuin toiset. Se oli ihan, kaikki oli sitä mieltä, koska tiedekin oli sitä mieltä. Ja nykyään niin kuin hyvin harva ihminen on sitä mieltä. Ainakaan ääneen. Niin, no niin, ainakaan näin. Mä luulen, että oikeasti ei oikeastikaan, vaikka sitten olisi muita niin kuin kulttuurisia ennakkoluuloja. Ja välillä mä aina, niin kuin, että meidän pitäisi myös jotenkin olla tosi niin kuin hätkähdyttävän onnellisia, melkein tyytyväisiä siihen, kuinka nopeasti asiat on oikeasti muuttunut. Ja miten meidän isovanhempien aikana maailma oli niin kuin shokeraavalla tavalla epäoikeudenmukaisempi ja erilaisempi. Joo. Mä en jäisi niin kuin, että tehdään niin kuin historian tutkimuksen pitäisi tehdä vaan niin kuin äärimmäisen yksityiskohtaisesti ja tarkasti selkoa, mitä on tehty. Mutta siihen ei pidä liittyä semmoinen niin kuin tähän päivään niin kuin kiskominen niihin kiistojen, silloin kun ei ole enää tekijät eivät ole elossa. Yksi juttu kyllä, mikä mun mielestä on tosi totta tossa, ja tämä on tosi harmi nähdä, että me ei oikein osata olla ylpeitä niistä saavutuksista, mitä me ollaan yhteiskunnallisesti saavutettu. Siis se, että meillä on, mä oon vähän tämmöinen Rawlsilainen liberaali, eli mulla, niin kun, mulla yhteiskunnan, mun mielestä yhteiskunnan rooli tulee olla mahdollisimman tehdä eri yksilöiden mahdollisuuksista pärjätä mahdollisimman tasavertaisia. Eli siis mulle, mun oikeudenmukaisuuskäsitykseen ei riitä vaan se, että kaikki on tasavertaisia lain edessä, vaan tolleen. Vaan niin kuin, että se mun mielestä on ihan niin kuin perusteltua yrittää niin kuin kohdistaa niin kuin tukia. Esimerkiksi Suomen koulutusjärjestelmä on hyvä esimerkki. Suomessa sun pärjääminen elämässä ei pitäisi määrittyä sillä, kuinka rikkaaseen perheeseen sä oot syntynyt. Se on niin kuin mun mielestä ihan hyvä periaate ja mun mielestä oikeudenmukainen periaate. Mutta anteeksi, mä menin vähän sivuraiteelle. Siis mun pointti oli se, että harmi, että me ei osata olla ylpeitä siitä, että kuinka meillä oli esimerkiksi naishallitus äsken. Musta on, se on, vaikka se on sinänsä, siis hehän oli siellä vaan merittiensä ansiosta. Hehän on syystä valittu siihen asemaan, missä he oltiin, missä he olivat. Mutta siis se on jotenkin historiallisesti katsottuna hieno asia. Ja sitähän pitäisi päästä, ja ollaan ehkä pääsemässäkin siihen, että sillä on oikeastaan aika vähän enää merkitystä poliitikon kannalta sen sukupuolelle. Ja siihen ollaan menty aika pitkin harppauksiin. Mehän on päästy siitä tosi pitkälle. Ollaan. Että onhan se vielä niin kuin tietyllä lailla asia ja tällä lailla, kun se on ollut. Mä sanoisin, että on niin, mutta se on niin koko ajan vähenemän ja sitä kohti pitäisi mennä. Ihan samalla lailla kuin sen etnisyyden tai minkä vaan tämmöisen suhteen, että kyllä sillä nyt vielä on merkitystä, mutta toimikaamme siihen suuntaan, että sillä ei olisi niin kuin mitään väliä, että ketään ei kiinnosta sun pigmenttistä tai taustasi. Joo. Ja kyllä sinne nyt on päästy niin hirveän pitkin askelin, että ei sinne mahdotonta ole melkein niin kuin loppuun saakka joskus päästä. Ei. Niin ja siis ja seuraava vaihe on se, mitä, ja tästä ei vielä puhuta tietenkään Suomessa, mutta mä oon nyt niin lähellä tota Gen Z:tä ja noita nuoria tyyppejä, että niin kun mä tunnen sen lihoissani sen, että 10 vuoden kuluttua me tullaan puhumaan siitä, miten pojat on jäämässä jälkeen. No siis ei, sehän nyt puhutaan todella paljon maailmallista ja mä odotan, että se tulee, Suomen kaikki tulee vähän viiveellä. Niin. Että se tulee ihan kohta, koska näitä on niin kuin kasvatustieteilijöitä ja monenlaista tutkijaa, jotka on nähnyt sen niin kuin poikien suhteellisen aseman monilla yhteiskunnan ja koulun ja maailman sektoreilla tippuvan tosi lujaa. Kyllä. Että siinäkin tietysti pitäisi pitää se yllä se yksilöllinen tarkastelu, vaan se, siinä on ollut semmoinen niin kuin tarkoittamaton sivuseuraus. Se, että naisten asema on parantunut, että sitten ei olekaan vaan niin, että niin kuin puntit on tasan, vaan meillä on todella huonosti pärjääviä poikia enemmän kuin aikaisempina vuosikymmeninä. Kyllä. Mikä? Mutta, niin, se, ja se, niin. On, se tulee olemaan Suomessa, mä veikkaisin, niin kuin sanoit, muutamassa vuodessa. Se luultavasti nousee isoksi keskustelussa. Mä toivon, että siitä ei tule identiteettipolitiikkaa, että minä täällä mies, minua nöyryytetään ja niin kuin kiusataan ja väheksytään. Joo. Se ei toivottavasti ei mene tuohon. Musta me ollaan tosi hyvä keskustelu mun mielestä tähän asti. Tämä on ollut tosi mielenkiintoista. Mä sanoisin, että toi nimenomaan on identiteettipolitiikkaa. Se, että me nähdään se, että miehillä tai pojilla ja tytöillä on, että he niin kuin tilastojen valossa, vaikka kaikki on yksilöitä, niin tilastojen valossa he putoaa eri asemiin jollain tavalla, jollain ennustettavalla tavalla
joka voi johtaa heidän tässä tapauksessa mahdollisesti heidän sukupuolestaan, niin sillä on ja joku yhteiskunnan muutoksesta myös, ei välttämättä niinkä siitä biologiasta kuin siitä, minkälainen yhteiskunta on muuttunut. Just niin. Tämä tasa-arvo, niin kuin voisiko sanoa koneisto, järjestökenttä ja ehkä myöskin semmoinen tietty mielenmaisema, ajan henki on ollut vuosikymmenten ja sadankin vuoden ajan jo Suomessa se, että naisten asema on parannettava. Ja meillä on valtava määrä esimerkiksi järjestöjä, jotka keskittyy siihen. Ja mitä kauemmas mennään historiaan, niin sitä suurimmat syyt siihen on ollut. Ja ei ole ehkä havaittu sitä, että nyt ollaan aika toisenlaisessa maailmassa kuin silloin 1800-luvulla, kun naisjärjestöjä Suomeen perustettiin. Et meidän pitäisi katsoa sitten myös ihan niin kuin tosiasioita, että miehet on ehkä edelleen yliedustettuina siellä yhteiskunnan yläpäässä, mutta on myös siellä alapäässä. Vangit, kaikkein huono-osaisin ihmisporukka, mikä joka maassa on, ne on ylivoimaisesti lähes aina miehiä, asunnottomat miehiä ylivoimaisesti enemmistö. Todella, todella monessa päihteiden käytöt, itsemurhia, miehet ihan, alkaa nyt sitten myös ihan eliniästä, että miehet kuolee sairaampina ja nuorempina. Ja näitä kysymyksiä on tosi vaikea nostaa keskusteluun, ettei niitä sitten kehystetä, niin kuin sanotaanko, niin kuin jotenkin naisvihamielisiksi, että et sä niin kuin kannatat sä paluuta jonkin patriarkaattisiin, jossa miehet päättää kaikki. Niin. Tämä on se, niin kuin tiedän, että tosi moni mun kokemuksessa, mulla on paljon niin kuin tuttavia, jotka niin kuin kahden ja kolmen kesken voi puhua näistä asioista, mutta sanoo, että he voi puhua julkisuudessa, koska sitten sut kehystetään aika ikävään niin kuin nurkkaa. Kyllä, joo, ja siis on vaikea välillä havaita, kun puhutaan tämmöistä woke-kritiikistä, niin on vaikea, jos ei niin kuin oikeasti perehdy siihen, että mitä tämä ihminen sanoo, niin on vaikea tehdä ero semmoisella niin kuin oikeistopopulistisella identiteettipoliittisella kritiikillä versus liberaalilla woke-kritiikillä, niin, vaikka saattaa näyttää samalla. Niin, että kun meillä voi olla tilanne se, että meillä on se ihmisten yhdenvertaisuus liberaalin ja oikeusvaltion periaatteena, niin nyt meillä on sitten niin se yhdenvertaisuudesta siitä ideaalista on tippumassa yhä kauemmas nimenomaan vaikka syrjäytyviä miehiä. Kun ennen se oli ehkä se, että naiset ei päässyt siihen peliin mukaan ollenkaan, niin nyt siitä pelistä tippuu ehkä enemmän miehiä kuin naisia. Sanotaanko näin? Joo. Nyt me oltiin puhunut näistä pojista. Mä en enää muista, mistä me puhuttiin ennen tätä. Mutta mennään seuraavaan. Musta tuolla on aika hyvin mun mielestä perattu identiteettipolitiikkaa läpi. Kiva saada vähän avattua sun ajatuksia. Yksi juttu piti sanoa vielä tuosta kollektiivisesta vastuusta ja syyllisyydestä ja siihen, että mikä on, että jos me nyt oletetaan, että identiteeteillä ja ryhmillä on tietyt ominaisuudet, kuten sanotaan vastuu ja syyllisyys ja niin kuin oikea tämmöinen niin kuin uhriasema sanotaan, niin mikä on sitten, mitä on oikeudenmukaisuus näiden ryhmien välillä? Et onko oikeudenmukaisuus nimenomaan tämmöinen niin kuin, tilanne, jossa okei, sulla on USA-tilanne, jossa valkoiset omistaa mustia orjina ja sitten yhtäkkiä yhtenä päivänä Abraham Lincoln tulee sanoa, että okei, tämä ei ole enää ok. Niin ollaanko me nyt saavutettu tasavertaisuus, tai onko tasavertaisuus saavutettu vasta siinä vaiheessa, kun on tapahtunut joku korvaus tai jopa kosto? Että mä lyön sua, niin säkin saat lyödä mua, sit me ollaan tasana. Niin, mä vaan niin kuin toivoisin, että sit jos näitä historiallisia vääryyksiä ryhdytään korvaamaan, niin toistettaisiin ikään kuin niitä virheitä. Et niin kuin sanoin, että mä toivoisin, että vaikka Yhdysvalloissa, jos siellä on niin kuin heikommat niin kuin tämmöiset julkisen sosiaaliturvan rakenteet kuin vaikkapa useimmissa Euroopan maissa, mutta sielläkin niitä on, niin mä pitäisin vaarallisena, jos niitä aletaan ohjaamaan etnisyyden perusteella. Että pitäisi katsoa, että ketkä on köyhiä ja huono-osaisia heidän etnisyydestään riippumatta, koska muuten vaan uusinnetaan se ikään kuin rasistinen ajattelu, että ihmiset katsellaan heidän etnisyytensä kautta. Ja sehän se siinä niin kuin woke-ideologian käsittämättömin piirre on, että se on perustaltaan rasistista, että ihmisessä on hänen etninen taustansa keskeistä, mikä on just niiden oikeiden rasistien idea. Että se, joka sitä ideologiaa vastustetaan ikään kuin rasismia vastustetaan rasismilla, niin ollaan aika oudoissa vesissä. Ja sitten jos puhutaan muista kollektiivista syyllisyyksistä, että kuinka paljon niiden saksalaisten nyt pitää niin kuin kärsiä siitä, mitä sodan aikana tapahtui, niin mä sanoisin, että ne ovat kyllä jo niin kuin velkansa maksaneet niin kuin mun mielestäni. Niin. Ihan niin kuin japanilaisetkin. Ihan mahdoton kysymys sinänsä. Ne on niin kuin demokratian luokalla priimusoppilaita ollut molemmat niin kuin maat, Saksa ja Japani sen jälkeen aika niin kuin hyvin päättäväisesti. Kyllä. Ja hyvä näin, että sillä lailla
se ehkä se korvaaminen tapahtuu. Et pyydetään anteeksi ja mennään eteenpäin. Mm. Kyllä. Ja toki sitten ihan rikosoikeuden keinot, ja mä tiedän, että se ihan oikeushistoriasta, että se ei toteutunut ihan täysillä se sotarikollisten rankaseminen toisen maailmansodan jälkeen kaikkialla. Että se on niinku sitten semmoinen historian tutkijoiden selvitettävä, että siellä hirveyksiin suullistuneet ihmiset pakenivat, pääsivät karkuun tai hyvin pienellä rangaistuksella. Mutta se on vähän ehkä eri keskustelu. Joo. Sananvapaus Suomessa. Mikä on sun mielestä tällä hetkellä sananvapauden tila? Päästiin Jarkko Tontin niinku rakkaimpaan aiheeseen. Mä olen siis niinku moni juristi, kaunokirjailija, niin ei pääse ikinä siitä juristitaustastaan eroon. Ja maailmalla mulla on monia sisaria ja veljiä juristikirjailijoita, jotka kaikki päätyvät aina sananvapausasioiden äärelle. Usein luottamustehtävien kautta, niin kuin minäkin. Olen kansainvälisen PENin, joka on kirjailijoiden sananvapausjärjestö hallituksessa ja muissa. Ja mä oon myös pitkän järjestöuran aikana nähnyt eri maissa sananvapaustilanteita. Ja en mä niin kuin, saan oikeastaan niin kuin suora jatko, mitä me puhuttiin identiteettipolitiikasta ja woke-aktivismista on, että kun mä oon nähnyt sen ikään kuin synnyn maailmalla, ehkä siinä kuin vuosi 2015, siinä mainsi alkoi niin kuin kiihtyä, niin se on kääntynyt kyllä ikään kuin sananvapauden niin kuin vastaiseksi tällaiseksi ajan hengeksi. Kulttuuriseksi semmoiseksi yleistunnelmaksi. Ja mä väittäisin, että Suomessa vielä niin kuin enemmän kuin muualla. Ja siihen voi vaikuttaa tietysti meidän historia, että me ei oikein ole oltu kunnollinen liberaalidemokratia oikeastaan koskaan, toisin kuin vaikka naapurimaamme Ruotsi. Että meillä ei ole semmoisia niin kuin sananvapauden perinteitä oikein, muuta kuin ehkä sieltä jostain 90-luvun alusta, kun loppui esimerkiksi YYA, tämmöinen suomettuneisuuden aika, jolloin käytännössä se tarkoitti itsesensuuria. Siinä mielessä ehkä tämä niin kuin identiteettipoliittinen paine sananvapauden rajoittamiseen erilaisilla perusteilla on mennyt mun mielestä Suomessa läpi helpommin kuin monissa muissa maissa, jossa on sellainen niin kuin vahva, Britannia tai Ranskakin, jossa molemmissa on niin kuin vahva niin kuin sananvapauden kulttuurinen niin kuin perusrakenteet. Ja se ylittää ikään kuin puoluekentän ja tämmöiset kiistat. Kun taas Suomessa mä oon nyt nähnyt, mä en itse käytän tuossa kirjaa vähän provosoivasti sellaista ilmaisua kuin vaikka vihapuheen hysteria. Et meillä on sitten somessa on, niin kuin tiedetään, aika niin kuin kovaa kielenkäyttöä ja aika niin kuin rajuja henkilöön käyviä hyökkäyksiä. Ja mun nähdäkseni Suomessa se niin kuin vastaus on ollut ainakin tuolla politiikan puolella semmoinen sen ongelman liioittelu. Sen on niin kuin, ja että siihen pitäisi vastata jotenkin juridisesti lisäämällä niin kuin sananvapauden rajoituksia ja koventamalla rangaistuksia ja tällaista. Ja tästä mä olen kyllä niin kuin fundamentaalisti eri mieltä. Ei niin, että kannustaisin ketään niin kuin törkeään kielenkäyttöön missään päin vastoin. Mutta ei se, että joku on käyttäytyy huonosti, niin rikoslaki on mielestäni tosi huono niin kuin kasvatusväline. Että kannattaisi puhua sillain maltillisesti ja rauhallisesti eikä solvata ketään. Ja tässä mä olen jäänyt Suomessa vähän niin kuin yksin. Ja tämä muutos on ollut tosi nopea. Että on ollut aika, jolloin varsinkin se asetelma oli vähän sellainen, että vuosikymmenet ja vuosisadoista ehkä, että meillä on niin tämmöinen kansallismielinen, usein uskonnollinen niin oikeisto, joka haluaa niin hillitä ihmisten sanomisia ja kirjoittamisia ja taidetta esimerkiksi. Sitten on tämmöinen radikaali vasemmisto, joka taistelee sananvapauden puolesta. Meillä on vaikka, muistetaan 50 vuoden takaa vasemmistolainen kirjailija Hannu Salama saa romaanista rikostuomion Jumalan pilkasta. Ja siellä on ihan selkeä oikeisto vasemmisto. Ja tämä on nyt osittain kääntynyt kummallisella tavalla ympäri. Et meillä on nyt tämä niinku, vähän sellainen niinku woke-ideologian vaikutuksesta. Se punavihreä vasemmisto on vaatimassa sananvapauden rajoituksia. Ja on syntynyt sellainen loukkaantumiskulttuuri. Pienistä vitseistä, tyhmistä vitseistä loukkaannutaan somessa ja yritetään kanselloida ihmisiä. Ja se kutsutaan rasismiksi, vaikka vain tyhmiä vitsejä. Mä itse pidän, että rasismi on jotain paljon vakavampaa. Joku teko, jolla on jotain oikeasti vaikutusta. Ja tämä kulttuurimuutos on niin kuin mun mielestä niin kuin tavattoman surullista, että kun oikein ne todelliset vaikutukset on sitten tosi pieni. Jos me katsotaan niitä rikostilastoja, niin suomalaiset ei oikeastaan koskaan ole ollut näin vähän vaikka väkivaltaisia toisiaan kohtaan. Se pitkä linja on koko ajan vaan me ollaan kiltimpiä. 80-luvulla ennen nettiä suomalaiset mukiloijaan, niin kuin hakkas toisiaan ja tappoi toisiaan paljon, paljon enemmän kuin nykyään. Vaikka meillä on some ja sen aggressiiviset keskustelut. Että se yhteys
sanat johtavat tekoihin, mikä näissä keskusteluissa usein näy, se vaan ei pidä paikkaansa. Se ei ole suoraviivainen yhteys. Että, ja sitten ehkä se toinen outo puoli on tässä se, että nyt se konservatiivinen oikeisto on ryhtynyt, niin kuin ainakin esittäytyy sananvapauden puolustajana. Me tiedämme, Päivi Räsänen uhriutuu, kun häntä vastaan nostettiin niin kuin syyte ja monet muut. Että kun se perinteisesti se oli just näin päinvastoin. Mutta mä vähän suhtaudun näihin uhriutumisiin vähän epäluuloisesti. Että useinhan se on vaan, että samaa mieltä olevien sananvapautta kunnioitetaan. Ei, että se loppuu sit siihen, kun toi on eri mieltä. Niin sitten ollaankin vähintäänkin hiljaa. Että se, että eri mieltä olevan sananvapautta puolustettaisiin, on se niinku tosi vaikea askel ottaa. Ja mä näen Suomessa tosi harva yrittää edes ottaa sitä. Politiikassa tietysti erityisesti, mutta yhteiskunnassa muutenkin. Miten tämä konkreettisesti näyttäytyy sulle? Siis, koska se, mitä moni vastaisi tuohon, niin se, mitä on tässäkin podissa kuullut, jotkut vierat ovat sanoneet, että ja josta mä oon tavallaan samaa mieltä, että me eletään maailmassa, jossa suuremmalla osalla ihmisistä on mahdollisuus saada äänensä kuuluviin. Eli tämmöinen niin kuin positiivinen sananvapaus on kasvanut. Valtava demokratisoituminen on just tapahtunut. Näin. Portinvartijat on kadonnut. Kyllä. Heikentynyt vähintään. Ja se on johtanut siihen, että moni ihminen saa äänensä kuulluksi. Ja se, mitä me ollaan huomattu sitten kautta, on se, että ihmiset ei ole kauhean monesta asiasta samaa mieltä, kun puhutaan niin kuin, no ihmisiä kiinnostaa enemmän asiat, joista he ei ole samaa mieltä, kuin asiat, joista he on samaa mieltä. Algoritmit suosii sitä erimielisyyden näyttämistä. Just näin. Voiko sen kiteyttää sananvapauden kaventumiseksi, että ihmisillä on suurempi mahdollisuus osoittaa mieltään mielipiteistä, joiden kanssa he ei ole samaa mieltä. Mitä mieltä sä oot siitä? No mulla se raja menee siinä, että jos ryhdytään vaatimaan niin kuin vaientamista. Että siihen pitää olla sitten tosi hyvät juridiset perusteet. Ja mä itse, jos saisin päättää, niin nostaisin vielä näitä niin kuin rikosoikeudellisia kynnyksiä paljon korkeammalle. Varmaan samoin. Ainakin jumalanpilkka. No jumalanpilkka voisi poistaa kokonaan. Suomi on viimeinen Pohjoismaa, jos sellainen on. Mutta sitten esimerkiksi sellainen kuin kunnianloukkaus. Että se on Suomessa vähän sellainen niin kuin tosiaankin, että jos minä loukkaan, jos tuntuu pahalta, niin siinä avautuu jo heti sellainen niin kuin rikosoikeudellinen tie. Tosi tuomioistuin sitten tutkii, kuinka perusteltua se on. Mutta monissa maissa esimerkiksi kunnianloukkauksesta pitää sen niin kuin uhrin olla kärsinyt jotain ihan todellista vahinkoa. Ja jenkeissä pitää olla actual malice, sun pitää todistaa, niin, että sä oot oikeasti pahantahtoisesti. Niin, et ei vaan, että sanon sulle, että oppas sä nyt niin kuin typerys. Tai, niin kuin, ja se on tietysti, juristit aina miettii myös sellaista niin kuin oikeusvarmuutta. Että pitää, ihmisten pitäisi niin kuin tietää, mikä on lain sisältö, mikä on kiellettyä ja mikä sallittua. Ja sitten kun on hyvin väljästi tulkittavissa olevia pykäviä, että mitä on nyt niin kuin loukkaava, mitä on loukkaava, niin eihän kukaan tiedä sitä, voi tietää etukäteen. Ja tässä niin kuin puhutaan chilling effect, semmoinen niin kuin itsesensuuri nousee. Että mä en uskalla sanoa, mitä mä oikeasti mieltä, niin kuin tuommoinen oikeudelliset seuraukset niin kuin kelluu ilmassa mahdollisuutena. Ja se on johtanut tai johtaa pahimmillaan siihen, että sitten kun katkeroidutaan kotona ja kiukustutaan, niin semmoinen niin kuin vihan ilmapiiri kasvaa. Kun mä uskon siihen niin kuin keskustelun voimaan, että nähden, muhunkin kohdistuu hyvin paljon hyvin niin kuin henkilöön käyvää loukkaavaa keskustelua tai niin kuin kommentointia, kun on julkiseen keskusteluun osallistunut. Eihän se nyt kivalta tunnu, mutta ei mulle niin kuin tulisi mieleenkään viedä niitä niin kuin kirosanoja, joita muhun kohdistuu, niin oikeuteen. Pikemminkin mä ajattelen niin kuin mahdollisuutena, että onko mä ehkä nyt oikeassa tai muotoillut sanani oikein. Yritän ottaa sen vakavasti, sen ajatuksen, mikä sen puuskahduksen takana on. Mut se vaatii kyllä aikamoista ponnistelua, kun ihminen nyt on semmoinen kuin on, me kaikki tunteet jyrää. Joo. Ja mä luulen, että tässä on tapa, mitä tulee tapahtumaan toivottavasti, on se, että me ikään kuin adaptoidutaan hiljakseen tähän muuttuneeseen kulttuuriseen tilanteeseen. Se on ihan uskomaton kulttuurinen muutos, mitä netti yleensä ja sosiaalinen media meille niin kuin toi. Siis sehän on, sitä on verrattu joskus ihan osuvasti siihen, mitä tapahtui, kun 1500-luvulla keksittiin kirjapainotaito. Se oli ihan uskomaton kulttuurinen niin kuin muutos, vaikka niin kuin Luther, reformaatio. Sitä ennen oli ollut niin kuin kymmeniä katolisen kirkon kriitikkoja, jotka kaikki vain niin kuin hiljennettiin. Mutta kiitos kirjapainotaidon, se tyyppi sitten käynnisti valtavan niin kuin kulttuurisen muutoksen. Ja sitä seurasi pahimmillaan Euroopassa monen sadan vuoden aikaa, jolloin ihmiset soti
uskonnon ja identiteetin takia. Ja osittain joku voi sanoa, että se johtui siitä teknisestä keksinnöstä, kun kirjapainotaito, että uudet ideat levisi käsittämättömällä nopeudella aikaisempaan verrattuna. Ja nyt on jotain samanlaista. Meillä on uusi teknologia, uudet ideat ja ajatukset leviää käsittämättömällä nopeudella verrattuna siihen analogiseen aikaan, josta nyt ei ole kovin kauaa. Joo. Ja kyllä tähän adaptoitumiseen, tähän menee aikaa. Mutta mä toivon, että se ratkaisu on niin kuin sitten, että ei se, että niin kuin että joku olisi sanonut 1600-luvulla, että kun lakkautetaan, peruutetaan takaisin, että käsin vaan kirjoitetaan kirjoja, että kirjapainotaito oli tosi huono idea. Että ei me voida mennä siihen, että suljetaan netti. Sitä ei tule tapahtumaan. Niin, se ei tule tapahtumaan. Että meidän on vaan niin kuin adaptoiduttava, näin mä sanoisin. Kyllä. Tuli mieleen siitä, että koska somella selkeästi on vaikutus tähän ja siinä, että niin moni ihminen pääsee puhumaan toistensa kanssa, ei pääsee niin kuin ja se vaikuttaa myös siihen, että kelle puhutaan. Ja tämä on mun mielestä niin kuin johtanut yhteen isoon. Niin, koska ainahan ihmisillä on ollut tosi kiihkeitä mielipiteitä erilaisista asioista. Ennen ne on jäänyt usein pienelle porukalle tai sinne omaan kotiin sohvalle murahdettu puolisolle ja lapsille. Ja nyt ne vaan voi päätyä sitten koko ihmiskunnan luettavaksi. Ja kyllä. Onhan se aikamoinen ero. Ja jos sä oot ihminen, jolla on monia satoja tuhansia seuraajia, jotka sä oot kerryttänyt sun omien mielipiteidensä takia, niin sä kirjoitat heille, etkä niille muille, jotka on sun seuraajakunnan ulkopuolella. Ja tämäkin on johtanut siihen, että keskustelu ei ole enää keskustelu, vaan se on semmoista julistamista ja riitelyä, että me viedään meidän armeija tonne, soditaan noita vastaan, tullaan takaisin sieltä ja ollaan niin kuin omassa skenessämme jollain tavalla sankareita. Mikä niin, mutta mä niin kuin silloin 1500-1600-luvulla eurooppalaisten oli tosi vaikea hyväksyä, että on erilaisia kristinuskon tulkintoja. Ja silloin tapettiin ihmisiä sen takia. Joo. Ja sitten hiljakseen opettiin, että antaa teidän uskoa nyt tolla tavalla siellä niin kuin Italiassa. Ja me täällä Ruotsissa sitten uskotaan tällä tavalla. Ja se oli aika hidas prosessi. Ja mä luulen, että mä toivon, että nykyinen teknologinen murros johtaa siihen, että suhtaudutaan vähän välinpitämättömämmin siihen niin kuin kiihkeisiin kommentteihin netissä. Että no, siitä antaa toivottavasti helpotti tuo puuskahdus. Niin kuin, ei ole minulta pois. Niin kuin, ei haukku haavaa tee, vanha suomalainen hyvä sananlasku. Kyllä. Koska on paljon hyviä ideoita, joista voisi puhua, joista pitäisi niin puhua. Siis myös ihmisillä, ja ei mitenkään, niin kuin, niin kuin, myös todella paljon hyviä progressiivisia ideoita, joista pitäisi puhua. Varmaan myös paljon hyviä konservatiivisia ideoita, joista pitäisi puhua, joista pitäisi keskustella. Se on, niin kuin, se on myös yksi niin kuin perusidea tässä podissa ja siksi me tehdään tätä. Et niin onkin, vaikka liberaali onkin myönnä, että konservatiiveilla on niin kuin hyviä pointseja. Esimerkiksi semmoisen niin kuin perinteiden arvostamisen ja vaikka perheen korostaminen, ne on niin kuin hyviä niin kuin näkökulmia, mikä semmoinen liberaali individualisti helposti unohtaa. Että ei, maailma ei ole tässäkään mustavalkoinen. Kyllä. Mutta onko sananvapauden tila huonontunut? No on. Mä sanoisin, että näin kulttuurisesti on. Ja mä oon itse sen nähnyt tosiaan niin kuin hyvinkin läheltä kansainvälisesti seuraten. Ja mua erityisesti suurettaa se ero, että se on Suomessa ikään kuin puolue politisoitunut. Että ennen monien niin sanotusti liberaaliksi itseään väittävät vaikkapa puolueet, kuten ne vihreät, niin he ovat nyt kääntyneet ikään kuin ihan vaan sananvapauden suoraan sanottuna vastustajiksi. Mitä se tarkoittaa? No he ovat olleet esimerkiksi ajamassa lainmuutoksia niin sanotusta maalittamisesta ja kovennuksia mun nähdäkseni esimerkiksi joihinkin just niin kuin rikoksiin, tällaisiin niin kuin rasistisen motiivin sisältämään vaikka sananvapauden rajoittamiseen, niin kovennuksia rangaistuksiin, jos nyt oikein muistan. Ja se niin kuin semmoinen vapaamielisyys, millä joskus kauan sitten vihreät nousi semmoisen ahdasmielisen kollektiivisen kekkoslovakkien sylistä, niin niistä on tullut sellaisia niin kuin moraalipoliiseja, jotka kyttäilee toisten sanomisia ja vitsejä ja loukkaantuu ja kanselloidaan. Ja tätähän se punavihreys niin kuin surullisimmillaan on. Toki tämä on yksi osa vaan siitä. Ja mä en halua semmoista yhteiskuntaa. Mä haluan se, että tyhmille jutuille kohautetaan olkapäitä ja eteenpäin. Mä en halua niin kuin poliiseja mukaan ihmisten sanomisten kontrollointiin. Joo. Ja tämä on ehkä se iso suuri muutos, se, että niin kuin perinteisesti sananvapautta puolustanut vasemmisto on kääntynyt niin kuin yleisellä tasolla sitä vastaan. Ja tämä on niin kuin todella varmasti iso kulttuurinen muutos. Ja se on osittain myöskin globaali, mutta niin kuin sanoin, niin useimmissa maissa se ei ole niin kuin tällä lailla puoluepolitisoitunut. Että jos katsot Britanniaa vaikka vasemmiston lehti Guardian, joka nyt vastaa vähän niin kuin, että lukisit Suomessa vaan kansan uutisia ja
ja demokraattia ja mitä vasemmistolehtiä onkaan, niin siellä nousee myös niin kuin hyvin päättäväisiä sananvapauden puolustamisia, jotka sanoo, että tätä niin sanottua vihapuhetta ei pidä niin kuin oikeustoimin suitsia, vaan että kannustetaan ihmisiä keskustelemaan fiksusti eikä haasteta niitä oikeuteen. Ja tämä puuttuu Suomesta oikeastaan kokonaan, missä on pelkästään tällaista niin kuin vihapuheen kauhistelua, mun mielestä julkinen keskustelu. Joo. Siinä missä tämäkin on asia, missä mä tekisin henkilökohtaisesti erottelun. Mäkin olen täysin samaa mieltä sun kanssa siitä, että tämä ei kuulu valtiolle. Tämä ei ole siis rikosoikeudellinen asia, että ihminen on jotain tyhmää mieltä, ellei siis yllytetä väkivaltaa. Niin, se on eri hyvä asia. Kriteeri. Niin. Niin. Mut, mutta silti niin kuin, mä tavallaan ymmärrän sen, että miksi se käsite on olemassa. On olemassa niin kuin puhetta ja keskustelua keskustelukulttuurin sisällä, joka ei keskity keskusteluun, vaan niin on vaan haukkuvaa, on vaan vihaa osoittavaa, on maalittavaa, vaikka sä et välttämättä tykkää siitä sanasta. Ja on... Niin maalittaminen on se, että kaksi ihmistä on eri mieltä jonkun kanssa, kun se toinen niin lukee sen toisen mielipideen ja kun laikkaa sitä. niin tosi, siitä mä oon tavallaan samaa mieltä, että mä en nyt sano mitään, ja mä oon siis tosi pieni Twitterissä ja harvoin käy mitään niin suuria keskusteluja siellä, että mun on helppo tavallaan sanoa, kun mä en ole ikinä ollut tämmöisen niin kohteena, että joku voi sanoa näin. No mä oon. No sä oot. Joo. Et sulla ei niin kuin... se tunnu kivalta, mutta en mä siitä rikosta tekisi, että jotkut solvaa mua Twitterissä. Niin, mutta niin, okei, okay, fair enough. Mutta siis mä olin sanomassa, että mä kyllä myös näen sitä, että joku laittaa julkisen tekstin ulos, joka on kannanotto, selkeä kannanotto, ja sitten ihmiset on oikeasti vaan eri mieltä sen kanssa, sen kannanoton kanssa, ja sitten siitä, sitä pidetään niin kuin jotenkin niin kuin loukkaavana tai huonona asiana. Niin. Tämähän on sen idea, tämähän on niin kuin kaunein asia, mitä olisi voinut tapahtua. Sä laitat kannanoton tänne, ihmiset on kärkkäästi eri mieltä sen kanssa. Mahtavaa, keskustelkaa. Niin, mutta useinhan se menee tosi tyhmäksi keskustelu, että politiikastakaan ei puhuta asioina, vaan solvataan jonkun poliitikon kannattaja. Ja mun mielestä se on vihapuhe. Se voi olla vihapuhe. Se voi olla vihapuhe, jos sitten mä haluaisin käyttää sitä sanaa, kun sellaista on... määritellä. Se on juridinen termi, vaan aika politisoitunut, puolipolitisoitunut termi. Mä toivoisin, että sitä ei käytettäisi. Mut sitten kysymys on siitä, että no mitä sitten? Mitä sitten, jos joku niin kuin siellä huutaa tyhmiä? Annettaisiin sen vaan olla. Että ei se niin kuin, se ei ole niin fataalia. Se on, mä oon käyttänyt tuossa kirjassa semmoista pohdintaa, että se on vaan niin kuin hinta, mikä meidän on maksettava tällaista liberaalista demokratiasta. Että jotkut käyttää kaikkia, monia muitakin oikeuksia kuin sananvapautta käytetään välillä tosi tyhmällä tavalla. En mä kannusta ketään polttamaan Korania tai Raamattuja, mutta ei sen pidä olla rikos. Mm. Se on niin kuin eri asia. Tyhmiäkin saa puhua. Kyllä. Ja on, niin kuin, on tärkeä vapaassa yhteiskunnassa, että meillä on mahdollisuus olla tyhmiä, koska me ei tiedä, että kukaan niistä tyhmistä ihmistä saattaa olla fiksu. Niin, niin kuin, jos joku sanoo hyvin, tai myös tosi tyhmä, että jokuhan sanoo tällaisenkin perustelun sananvapauden puolesta, että jos tiedämme, että huoneessa on natsi, niin minä kyllä haluan tietää, kuka se on. Niin, just näin, että, kyllä. Että se niin kuin läpivalaisu on tietyllä lailla lääke kaikkiin. Ja mä jatkan vielä tästä sananvapaudesta, kun mä toistuvasti törmään, kun näistä yritän keskustella. Ja nyt oli Yleisradion niin kuin henkilöhaastattelussakin puhuin. Ja somokeskustelu menee usein niin, että nostetaan sitten somessa esiin tosi niin kuin vakavia niin kuin rikoksia. Ja sitten väitetään, että tämä on seurausta vihapuheesta. Tämä kausaliteetti on tosi hankala todistaa. Ja en mä niin kuin todellakaan puolustelemassa esimerkiksi sellaista. Suomessa on sellainenkin rikos ja ihan perustellusti kuin vainoaminen. Joka niin kuin ihmistä ihan niin kuin oikeasti. Siis, niin kuin, ja meitä on... Näitähän on nykyään puhutaan, että osittain voi olla kysymys ulkopuolelta tulevasta informaatiosodankäynnistä ihan. Ja se on ihan eri asia. Se on ihan eri asia sen tyyppinen niin kuin organisoitu ihmisen niin kuin vainoaminen ja kiusaaminen. Se on syystäkin rikos. Niin Jessica Aro esimerkiksi niin, maalitettu. Niin, sitä ei niin kuin maalitettu. Että katsokaa nyt, Jessica on väärässä, on ehkä joku mieltä. Mun mielestä hän on yleensä oikeassa. Mutta häneen kohdistuu sellaista organisoitua vainoamista. Ja se on jo rikos. Ei tarvita mitään kiristyksiä. Ja semmoinen ei ole niin yleistä kuin... Tästä niin kuin vihapuheen hysteerikot, niin kuin mä käytän, niin mielestäni usein sanovat. Ne on äärimmäisiä esimerkkejä, ne on hyvin harvinaisia. Suurin osa siitä, mistä puhutaan vihapuheena, on vaan niin kuin töyköää, huonoa keskustelukulttuuria. Ja no, voimme toivoa sen olevan toisenlaista, mutta on monia muitakin asioita, mitä mä toivon, eikä ne, en mä siihen vaadi heti lainmuutoksia. Joo. Toinen asia, mitä mäkin tässä alleviivannut, mutta tärkeä asia sananvapaudessa. Tämä on niin kuin myös ihan hyvä pragmaattinenkin pointti, kun paljon puhutaan myös siitä etiikasta, että pitäisi olla vaan sallittu ihmisellä olla sitä mieltä, mitä hän on, koska meidän ei pitäisi saada kontrolloida ihmisten ajatuksia. Se on
kans hyvä periaate, mutta tämmöinen niin kuin de-platformaaminen, joka välillä siis saattaa olla ihan perusteltua tietenkin joissain tapauksissa, niin se ei niin kuin ideologisista syystä vaan edes toimi. Ja jos katsotaan historiaa, niin usein se, että juridisesti joku on vaiennettu, niin on päinvastoin johtanut, että sen omien kannattajien joukossa se saa yhä kirkkaamman marttyyrin kruunun, niin saa yhä vaan lisää kannatusta. Streisand-efekti ja kaikki muu. Niin, se tavoite usein, mikä on niin kuin hyvä, niin se usein kääntyy, niin kuin tuon kirjan nimi ei ole turhaan niin kuin tarkoituksista ja keinoista, että meillä voi olla hyvä tavoite, vaikkapa nyt sitten rasismin vastainen toiminta tai muut tämmöiset. Mutta sitten ne keinot voi hyvin usein kääntyä niitä hyviä tavoitteita vastaan. Ja se on sen takia, miksi mä en pidä siitä niin kuin sananvapauden rajoittamisvaatimuksista, niin että niitä pitäisi saada jotakin lisää, vaikka sitten se tavoitteen kanssa voin jakaa. Että olisi hienoa, jos kukaan ei kertoisi kenestäkään tyhmiä rasistisia vitsejä. Mutta se on sitten ihan toinen juttu, pitääkö asioita kriminalisoida lisää. Kyllä. Okei, kysyn vielä tämän, koska siis ootko sä kuitenkin sitä mieltä, tai pystytkö sä näkemään sen, pystytkö sä kuitenkin näkemään sen, että iso osa tästä, kaikki kritiikki, mitä somessa kuuluu, vaikka sanotaan woke-puolelta, ei ole siis hiljentämistä, vaan se nimenomaan on tätä, että joku sanoo jonkun mielipiteen, josta muut ihmiset ei ole samaa mieltä. Koska siis se, mä luulen, että joku kuuntelija saattaa saada tästä sen käsityksen, että sulla on niin kuin, että tässä analyysissä sulla on joku bias. Että sä näet, että vaan tämä woken tapa, vaan tämä woken maalittaminen, se on semmoista oikeaa sananvapauden rajoittavaa maalittamista, mutta sitten tämmöinen muu maalittaminen on vaan tämmöistä niin kuin vähän töykeitä keskustelukulttuuria, mitä nyt pitäisi sallia. No raja menee esimerkiksi siinä, että niin kuin me tiedetään, että Suomessakin on ollut ehkä muutama tapaus, mutta sitten maailmalla enemmän, että otetaan esimerkiksi yhteyttä työnantajaan, että katsokaa, teillä on tällainen ihminen ja yritetään niin kuin tuhota ihmisen elämä ja ura hänen ehkä kuinka, vaikka ihan hemmetin typeriä mielipiteiden takia. Ja tätä mä en voi niin kuin hyväksyä. Et meidän pitää sietää sitä erimielisyyttä. Joo. Ja meidän pitää niin kuin argumentoida ihmiset kumoon, ei yrittää vaimentaa heitä. Ja niin kuin sanoin, se kääntyy sitten vielä usein niin kuin tavoitteita vastaan. Että mä sympatisoin woke-ihmisten tavoitteita yhdenvertaisesta maailmasta, mutta ne keinot on vaan todella huonoja, mitä on valittu. Ja totta kai se niin kuin maalittamista ja tämän tyyppisiä ilmiöitä sitten on niin kuin muidenkin ideologioiden edustajilla. Mutta jostain sitten syystä ehkä osa woke-ideologian niin kuin kiihkeistä toimijoista, en nyt ehkä puhu niinkään Suomesta, vaan maailmanlaiva, Yhdysvalloissa varsinkin, on hyvin usein niin kuin hyvin resursoituja ihmisiä, korkeasti koulutettua, vaurasta, ylempää keskiluokkaa, jotka pystyy organisoimaan kampanjoita nyt sitten vaikka ihmisten ammattiurien tuomiseksi. Ja sitten niin kuin tiedetään, että republikaanit on nyt se työväenpuolue siellä, missä ei ehkä ole semmoisia verbaalisia lahjakkuuksia eikä organisointikykyjä sen oman agendan ajamiselle. Että tässä on semmoinen kummallinen kääntynyt ympäri, että vasemmistosta on tullut vähän enemmän semmoisen niin kuin hyvä osa sen eliitin puolue ja siitä entisestä oikeistosta on tullut sitten työväenpuolue. Että maailma on mennyt aikamoista kuperkeikkaa tässä, mutta en kannusta niin kuin kenenkään maalittamiseen. En kannusta organisoituun kiusaamiseen tai niin kuin edes semmoiseen niin kuin pommittamiseen ihmisen, että nyt vaan tonne kielteistä juttua. Että sanoo nyt, mitä ajattelee ja sitten eteenpäin taas. Joo, koska siis kiihkeät keskustelut on mun mielestä tosi kaunis asia parhaimmillaan. Siis mun mielestä tämä on hyvä rajanveto, mitä pitäisi korostaa. Koska siis mun mielestä kiihkeät keskustelut tällä kun me ollaan nyt tässä. Joo. Meillä on nyt kovin kiihkeitä ollut tässä, mutta ne on hienoa. Mutta sitten täytyy sanoa, että sosiaalisessa mediassa ne kiihkeät keskustelut, ne ei toimi. Et Twitterissä tai millä vain alustalla, se menee heti jänkkäämiseksi. Mutta kun me ollaan tässä niin kuin kasvokkain ja niin kuin katsotaan toisiamme silmiin, niin vaikka me ollaan ehkä eri mieltä eikä me tarvitaan kovin monesta olla, niin se on ihan toinen tilanne kuin, että me debatoitaisiin näistä jonkun Facebook-fiidin tai Twitter-fiidissä. Et se ei ole kyllä hyvä keskustelun paikka. On se mahdollista, mutta se on paljon vaikeampaa kuin tällään kasvokkain. Kannustan ihmisiä kohtaamaan toisiaan lihassa. Se on heti niin kuin parempa tulos aina kuin debatoida netissä. Kyllä, ja se on itse asiassa ehkä yksi syy, miksi mä välillä asetun, vaikka mä en yhtään tykkää semmoisesta niin kuin liioittelevasta känselöinnistä ja ihmisten niin kuin tuomitsemisesta, leimaamisesta sen hinnalla, että yritetään välttää kriittinen keskustelu. Se on niin kuin tosi huono juttu, tai ihmisten leimaaminen tietyiksi
tiettyjen identiteettien edustajiksi eikä yksilöiksi ja muiden niin kuin liberaalien periaatteiden alasajo. En tykkää. Mut mä luulen, että se, miksi mä monessa keskustelussa saatan asettua kuitenkin niin kuin vähän puolustamaan sitä skeneä, on se, että koska mä oon käynyt tämmöisiä keskusteluja ihan siis face to face. Ja mä tunnen, että mä tunnistan sen, että ei niin kuin ainakaan ne niin kuin mun kuplan sisällä ei edusta niin illiberaalia näkemystä kuin moni saattaa luulla, vaan että se on enemmänkin semmoinen some harha. Kyllä luo vakavia harhoja kyllä. Joo. Et siellä ei kannata olla kovin paljon se yleisen elämän viisautena. Tee kaikkea ihan muuta, vaan se on paljon, mutta ei sitä voi välttää. Se on nyt vaan osa kulttuuria, mutta sitten kuinka iso osa, niin se on meidän jokaisen päätettävissä. Kyllä. Mut pakko sanoa, koska siis sanoit tuossa, että on hyvä, että näitä arvoja puolustetaan Suomessa totta kai. Siis, että meillä on niinku eksplisiittisiä sananvapauden puolustajia, koska niitä ei täällä ole ihan liikaa. Mun mielestä suomalaiset, vaikka mä oon liberaali ja mun mielestä kasvanut niin koko elämäni liberaalissa Suomessa, mä oon aina luullut, että on tosi liberaali maa. Ja mä itse asiassa halusin kysyä sulta, että onko Suomi sun mielestä liberaali maa? No totisesti ei, ja se on se mun kokemus myös ulkomailla asumista. Tämä on ehkä Euroopan maista yksi vähiten liberaaleita maa mun mielestä. Ihan alkaa nyt ihan puoluekentästä, että meillä on joskus ollut liberaalidemokraattinen puolue ja 90-luvulla yritettiin semmoista. Ja ainakin Twitterissä nyt uusi liberaalinen puolue kovasti yrittää, mutta se puuttuu meidän niin kuin ihan puoluekartaltakin. Ruotsissa on, Britanniassa on, Ranskassa on kaikkein suurin puolue liberaalipuolue, Emmanuel Macronin puolue. No. Ja kaikki useissa maissa on niin kuin pitkät perinteet. Ne ei ole usein isoja puolueita, mutta ne on usein vaikutusvaltaisia puolueita, vähän kuin kokoampaan isompia kuin heillä on niin kuin keskustelun taitoon panostetaan ja näin parlamentaarinen demokratia toimii. Ja et Suomessa ei sellaista ole, niin se, vaikka se on vain puoluepolitiikkaa, vaan osa yhteiskuntaa, eikä ehkä niin iso osa edes. Mutta se kertoo jotain tosi syvää tästä meidän niin kuin suomalaisuudestamme. Että meillä on itse asiassa tämmöinen vähän identiteettipoliittinen puolue, eli se RKP on ehkä aika lähellä sitä liberaalipuoluetta, mutta se onkin sitten kuitenkin myös identiteettipoliittinen puolue, mikä on niin kuin hämmentävä ristiriita. Mä en tiedä, mitä siitä pitäisi ajatella. Mutta se seuraushan on sitten se, että niin kuin ikään kuin semmoisia ihmisiä, jotka vaikka Saksassa olisi FDP, liberaalipuolueen riveissä, niitä on sitten ripoteltuna. Niitä on siellä vihreissä, niitä on kokoomuksessa, ehkä jokunen keskustassakin ja jokunen demareissakin ja siellä RKPssä. Ja se heikentää sitä ajattelua, että se näkyy ehkä ennen kaikkea siinä yleisessä, mutta Suomessa on semmoinen niin kuin oletusarvoinen kollektivismi, mitä mä en tässä niin kuin yrittänyt argumentoida sen puolesta, että mä ajattelisin enemmän ihmisiä yksilöinä kuin jonkun ryhmän jäseninä. Ja se on se, mikä liberaalin poliittisen ajattelun erottaa niistä konservatiivista ja sosialismista, jotka niin kuin ovat nykyisen poliittisen kartan kuitenkin taustalla edelleen. Ja se on heikko Suomessa. Ja meillä on tietysti historiaakin ajatellen ehkä ihan ymmärrettävää, että semmoinen kaikki kollektiivisena yhtenä kansana nyt puolustaudumme vaikka sotilaallista uhkaa vastaan, että sen tämmöisiä syitä voi olla tosi syvältä. Haluatko kuulla vastenmielisimmän lauseen, mitä mä oon kuullut vähän aikaan? No. Just niin kuin merkki tämmöisestä kollektivistisesta niin kuin suomalaisesta illiberalismista. Mm. Joku venäläinen tyyppi oli laittanutkin tämmöisen sotavideoon, jonkun tämmöisen niin kuin pro-Russia-kommentin. Joo. Hän oli siis niin kuin joku Euroopassa asuva venäläinen. Ja sitten siinä oli kommentoinut joku suomalainen, oletettavasti suomalainen tyyppi, että mun mielestä siinä luki jopa, että hän oli suomalainen. Se oli niinku aika selkeä, ainakin siitä nimestä. Jostain, no sanotaan suomalainen tyyppi. Oli sanonut, että mitä, niinku, hetkinen, miten se meni? Että hyvä sun on sanoa, tai miksi kukaan kuuntelisi sua, kun sä oot tommonen väsykkä, etkä aito mies, joka petti sun, niinku, sä petit oman velvollisuutesi mennä sotimaan oman armeijas puolesta ja pelkurina pakeni tänne Eurooppaan. Ja siis tässä varmaan suomalainen, joka on siis pro-Ukraina, mutta kuitenkin käytti tota argumenttia, että sä oot väsykkä, koska sä et jäänyt sinne tottelemaan sun oman valtion komentoa ja sun omaa NS-velvollisuutta sotia sun oman maan puolesta, koska te ootte mukaan joku kollektiivi. Tosi ällättävän illiberaali ajatus. Ja tästä tulee mieleen sanoa niin hänen ääneen, että niin kuin mäkin puolustaisin Suomea sodassa. Mä oon käynyt intin ja mä pidän sitä niin kuin velvollisuutena, mutta mä en pidä sitä semmoisena velvollisuutena, joka tulee pelkästään siitä, että mut komennetaan siihen, vaan että mä itse uskon, että se on oikeudenmukainen. Se on ihan hyviä syitä siihen. Niin, just tää. Ja se on niin kuin, ihan niin kuin perustavanlaatuisen tärkeä osa sitä velvollisuutta. Niin, että Suomessa ei oikein ole tilaa sille toisin ajattelulle jossakin niin kuin kysymyksissä. Että se koetaan tosi vakavana, jos on sitten eri mieltä nyt sitten. Se on epälojaalia. Niin, ja sehän näkyy sitten niin toiseenkin suuntaan monella tavalla, että se yhdenmukaisuuden paine oli sitten silloin
niin kuin YYA Suomessa tosi hurja myös. Että pelkästään niin kuin mainitseminen joidenkin asioiden vähänkään myönteisemmässä valossa koettiin tosi vakavaksi hyökkäykset tätä yhteiskunnan olemassaoloa vastaan, jossa nyt pystyt sanoit jotain myönteistä vaikka Natosta, joka YYA Suomessa oli melkein kuin, että niin kuin fasismia, kun sä puolustat. Mm. Ja tämän tyyppinen semmoinen, että Suomessa helposti ryhmittäydytään sellainen, nyt kaikki. Vähän niin kuin noita COVID-rajoituksetkin tuli, niin kansa vaati vaan yhä lisää ja tiukempia rajoituksia, kun poliitikot pystyivät tekemään. Ja se keskustelu oli tosi monessa maassa ihan erilaista. Moni yksinkertaisesti puolusti vaan, että mun oikeuksiani tämän suhteen eikä kenenkään pidä liikaa rajoittaa. Että on olemassa jotain luovuttamattomia oikeuksia, mikä semmoinen niin kuin kollektiivinen paine. Ei voida niin kuin mitä vaan tehdä tämmöisestä syystä. Että on joku raja oltava, mihin meidät voidaan pakottaa yhteisesti määrätyn niin kuin tämmöisen kollektiivisen tavoitteen edestä. Ja semmoista Suomessa on tosi vähän. Ihan semmoista, että hyvä on, se voi olla hyödyllistä, mutta mulla on nyt oikeus olla eri mieltä, enkä suostu siihen. Niin sitä ei vaan oikein Suomessa. Se on tosi kiinnostava kulttuurinen ero. Joo, sitä on liian vähän, mutta mun mielestä niin kuin, toivottavasti enemmän ja enemmän koko ajan, mitä enemmän niin, me totuttautaan. Niin, kyllä Suomikin muuttuu tässä, mutta se historian taakka on kyllä tosi pitkä ja painava. Joo. Mitä meidän pitää kohta laittaa purkki itse asiassa ihan just, mutta mun mielestä on ollut hyvä esimerkki keskustelusta, missä me voidaan olla eri mieltä ja keskustella niistä rakentavasti. Ja ei me nyt varmaan edes niin eri mieltä olla kaikesta edes oltukaan. Mutta ponnisteltiin, että se näyttäisi siis vähän siltä. mut kiitos, tosi mielenkiintoinen keskustelu. Mä haluaisin kysyä sut vielä tähän loppuun, että mistä asiasta Suomen politiikassa olet toiveikas? No meillä on sitten kuitenkin semmoinen sen kovan retoriikan alla, mikä se on nykyään kovempaa kuin ehkä aikaisemmin liittyen tähän identiteettipolitiikkaan. Meillä on sitten kuitenkin sellainen pitkä kompromissien tekemisen perinne. Ja mä uskon, ja se liittyy osittain myös, että pienet puolueet, nämä isommat, keskisuuret ja muita ei olekaan Suomessa, joutuu puolustamaan, muodostaa yhteisen hallituksen. Ja silloinhan niistä omista jutuista on tingittävä, jos nyt yleensä haluat vaikuttaa asioihin. Ja tämä niin kuin kompromissien, mahdollisuus kompromisseihin politiikassa on niin kuin tietynlainen voimavara kyllä. Et meillä on oma tavoitteemme, mutta siitä tingitään, että sitten saadaan toi, mutta ei tota. Ja on maita, joissa on olemassa niin ehdotonta poliittista ajattelua, että ei missään olosuhteissa suostuta noiden pahisten kanssa menemään yhteen samaan hallitukseen. Että näin Suomi on ehkä vahvuutena. 70-luvusta puhutaan paljon pahaa ja 80-luvusta ja hyvästä syystä. Se oli synkkä aikaa Suomen yhteiskunnassa. Mutta silloin esimerkiksi niin kuin maltillistettiin ja niin kuin, meillä oli radikaali liike, Suomen kommunistinen puolue, joka tavoitteli niin kuin yhteiskunnan muuttamista liberaalista demokratiasta yksipuoluejärjestelmäksi ja sosialismiksi. Ja sitä syystäkin pelättiin, mutta heidät ikään kuin kesytettiin sillä, että heidät otettiin ihan hallitukseen. Ja sitten nekin siellä hiljakseen ne kiihkeät radikaalit ideat vähän maltillistu. Ja ehkäpä niinkään vaikka perussuomalaisillekin, siis mitä. Se on uusi radikaalipuolue, ei ehkä niin kaukana tästä toisesta näistä ääripäästä. Kyllä. Kiitos Jarkko. Kiitos. Ollut mielenkiintoinen keskustelu. Kiitos. Kiitos paljon vierailusta. Ja muistakaa kaikki, jotka kiinnostaa kuulla Jarkon ajatuksia lisää, niin muistakaa tarkistamassa tämä tarkoituksista ja kiinnosti kirja, jota mäkin voisin suositella, koska tässä on paljon mielenkiintoisia tekstejä. Ei puhuttu yhtään supersankareista. Niin, suuri rakkaus. Oltaisiin päästy puhumaan rakkaudestakin, eli kyllä. Marvelin supersankareista. Alrighty. Kiitos kaikki katselijat ja kuuntelijat, että seurasitte jaksoa. Jos tämä jakso herätti ajatuksia, varmasti herätti, kommentoikaa. Ja muistakaa tiltat karva, muistakaa arvostella meidät Spotifyssa ja muissa podcast-alustoissa. Ja se oli kai siinä. Mun nimi on Jose Krautio. Kiitos Samuel taas, että olit täällä. Ja kiitos Jarkko. Kiitos. Moi.